Tervetuloa kaikille Veritas-foorumiin tänne Helsingin yliopistoon. Mä oon Mikko Sarkkälä, tietotekniikan opiskelija tuolta Aalto-yliopiston puolella, ja mä oon ollut mukana järjestämässä tätä foorumia. Aloitetaan nyt ihan ensinnäkin pieni katsoa siihen, että mikä on Veritas-foorum. Ensinnäkin tämän foorumin nimi on Veritas, se on latinaa ja tarkoittaa totuutta, ja tämän foorumin sydän onkin juuri siinä, että me yritetään päästä lähemmäs totuutta sillä tavalla, että me yliopistokampuksilla järjestetään tällaisia keskustelutilaisuuksia, joissa me käydään läpi elämän isoja kysymyksiä. Näitä elämän isoja kysymyksiä me ollaan käyty läpi semmoisia, kuten mikä on elämän tarkoitus tai onko Jumala olemassa tai että millainen ihmiskuva meillä kuuluisi olla. Ja näitä kysymyksiä me käsitellään tieteen pohjalta, kristillisen uskon näkökulmasta ja muidenkin elämänkatsomusten näkökulmasta. Ensimmäinen Veritas-foorum järjestettiin Harvardin yliopistossa vuonna 1992, jonka jälkeen näitä on järjestetty yli 2000, yli 200 eri yliopistossa ympäri Pohjois-Amerikkaa, Eurooppaa ja Aasiaa. Tosiaan sitten paikalla olijoille, niin tuolla oven vieressä on palautelomakkeita ja kyniä, ja striimin katsojille, niin siellä YouTuben kuvauslaatikossa on linkki digitaaliseen palautelomakkeeseen, niin jos haluatte auttaa meitä rakentamaan parempia foorumeita tulevaisuudessa, niin me arvostetaan kaikkia palautetta, joita te annatte. Sitten paikalla olijoille, niin tuolla oven vieressä on myös sitten pieniä tarjoiluja, joita voi sitten ottaa tässä foorumin loppumisen jälkeen, ja tähän tilaan voi jäädä sitten olemaan ja keskustelemaan tästä foorumista. Niin että sen pidemmittä puheitta, Jenni, ole hyvä. Kiitos. Eli tervetuloa minunkin puolestani tänne Veritas-foorumin keskustelutilaisuuteen. Tänään aiheenamme on, miksi sota on sallittu vai onko se? Tervetuloa keskustelijat, Helsingin yliopiston Uuden testamentin eksegetiikan dosentti Niko Huttunen. Kiitos. Ja pastori, väitöskirjatutkija Juan Castillo. Kiitos. Tervetuloa. Minun nimeni on Jenni Marjokorpi ja toimin tänään keskustelun juontajana. Olen väitöskirjatutkijana täällä Helsingin yliopistossa. Ensimmäisenä meillä on ohjelmassa kaksi avauspuheenvuoroa. Ensimmäisen niistä pitää Niko Huttunen. Pidemmittä puheitta, ole hyvä. Kiitos. Mä olen laittanut tähän otsikoksi, tähän esitykseen, että miksi aseista kieltäytyminen voi olla epäkristillistä. Tähän tarkoittaa siis sitä, että aseista kieltäytyminen voi olla myös kristillistä, mutta mä fokusoin nyt siihen, että miksi ja milloin se voisi olla epäkristillistä. Ja tämän tarkoitus on ikään kuin osoittaa, että on tapauksia, joissa se tämmöinen niin kuin konsekventti, johdonmukainen pasifismi ja aseista kieltäytyminen ei nähdäkseni ole kristillistä. Ensimmäinen niin kuin slaidini kertoo lähinnä siitä, että mihin mä niin kuin asemoidun. Me emme koskaan puhu ikään kuin tyhjästä tilasta käsin, vaan jostakin niin kuin historiallisesti ja kulttuurisesti niin kuin informoidusta tilasta käsin. Ja tämä tuli mulle jotenkin hyvin eläväksi, kun tuossa huhtikuussa 8.4. Venäjä teki ohjusiskun tuonne Itä-Ukrainan Kramatorskin asemalle, jossa oli iso määrä evakuoitavia siviilejä, jotka odottivat junaa. Siinä yhteydessä kuoli 60 henkilöä. Pikkusen heittää se luku aina milloin sanotaan, mutta 7, aika vakiintuneesti sanotaan, että 7 näistä olivat lapsia ja haavoittuneita oli yli 100 siinä. Asemasilta oli siis täynnä ihmisiä odottamassa junaa. Ja mulle tuli nyt sitten omasta perhehistoriastani kyllä mieleen sitten se, miten äitini kotipitäjä evakkojuna oli Elisenvaarassa 20. päivä kesäkuuta vuonna 1944, ja siellä vainajia saatiinkin 150 aikaiseksi, josta äitini kotipitäjästä noin 80. Eli se oli aika huomattava määrä. Äitini ei muuten ollut sattumalta tai johdatuksesta siinä junassa. Olisi pitänyt olla, mutta perheelle tuli äkillinen muu syy jättäytyä pois siitä junasta. Ja sen takia he eivät olleet siinä, mutta olen kyllä seurannut sitten pitäjähistoriikkia, johon isoisäni on kirjoittanut sitten näihin vainajaluetteluihin lisäyksiä sitten, jotka eivät olleet ehtineet silloin
kirjan kirjoittamisen aikaan eivät olleet tiedossa. Sanoinkin äidilleni ihan spontaanisti sitten, kun tuli puheeksi tästä Kramatorskin tapauksesta, että vielä on Venäjän nykypojilla vähän parannettavaa, kun onnistuvat kyllä pahemmin tappaan ihmisiä silloin viimeksi. Mutta tämä niin kuin näyttää siltä, että ehkä yleisemminkin Suomessa, että tämä Ukrainan hyökkäys on jotenkin niin kuin nostanut pintaan nämä vanhat haamut, joiden mäkin olin ajatellut sillä lailla, että no ne nyt siellä on ja ne menee nyt sitten ehkä tässä nyt sitten ajan mietä, mutta väittäisin, että Kremlissä päätettiin manata ne haamut taas esiin. Eli tämä niin kuin tietyllä tavalla vaikuttaa siihen, millä tavoin tätä asiaa ikään kuin minäkin sitten ajattelen. En puhtaasti niin kuin teoreettisena probleemana, vaan aika lailla niin kuin käytännöllisenä kysymyksenä. No, mä olen siis eksegeetti, Raamatun tutkija, ja mun mielestä on luontevaa aloittaa Raamatun tutkimuksella ja muulla varhaiskristillisellä materiaalilla, jota mä olen myöskin siis tutkinut. Ja mun teesini on se, että aseista kieltäytymistä on vaikea perustella Raamatulla. En sano, että se on mahdotonta, mutta mä sanon, että se on pikkusen vaikea. Ensimmäinen on tämä älä tapa -käsky, ja sehän ei koske vanhassa testamentissa sodassa tappamista. Senhän nyt jokainen lukija muutenkin havaitsee, kun lukee sitä kirjaa, niin ei se sota siellä ole sillä lailla tuomittu. Nythän tämä näkyy sitten niin kuin filologisesti siinä hebrean tappaa -verbissä, jota ei käytetä sodassa tappamisesta. Kielissä ei ole niin kuin eksaktit vastineet toisilleen, vaan näitä merkityskenttiä ne vähän vaihtelee, niin hebrean tuossa käskyssä annettua tappaa -verbiä ei siis käytetä sodassa tappamisesta. Tämä on nyt vanha juttu, Timo Veijolan dekalogikirjasta, voitte vaikka finska eli suomeksi lukea siitä asiasta. No, Jeesus ei juuri sodasta puhunut muuta kuin sen, että sotia on vielä lopun aikanakin, eli tuossa niin sanotussa synoptisessa apokalypsissa, Markuksen evankeliumin 13. luvussa. Tästä hän puhuu ja sen rinnakkaiskohdissa sitten muissa evankeliumeissa. Sitten on näitä keskustelussa usein pyöriviä Raamatun kohtia, kuten toisen posken kääntäminen. No, mitä me ajatellaan siitä, että jos joku läimii meitä poskelle, niin miksi se keskustelu siitä olisi välttämättä keskustelua niin kuin kaikesta mahdollisesta väkivallan käytöstä. Et siinä niin kuin ehkä vähän yleistetään tavalla, joka ei välttämättä niin kuin ole oikein. Meillähän on niin kuin yleisesti kaikissa kulttuureissa tämmöinen jaottelu siihen, että tämmöisessä niin kuin yksityishenkilönä yleensä ei saa käyttää väkivaltaa tai saa käyttää tietyissä tilanteissa, mutta sitten ikään kuin se yhteisö sitten määrittelee henkilöt ja tilanteet, joissa sitä saa käyttää. Miekkaan tarttumisesta voisi sanoa vähän samaa, että siinä asiayhteydessä esimerkiksi niin käy ilmi, että se liittyy siihen tilanteeseen, vaikka se sanonta sinänsä, joka näyttäisi olevan jonkinlainen sananlasku, että sitä niin kuin käytetään, joka miekkaan tarttuu, se miekkaan hukkuu, niin se asiayhteys ilmaisee, että tässä tilanteessa se ei ole sallittua. Miksipä muuten ylipäänsä niitä miekkoja siellä olisi ollut. No, sadan päällikön kohtaamista taas käytetään puolustamaan sitä, että voi olla sotilas. Jeesus kohtaa sadan päällikön, mutta se, että nyt tuolla kohtaa erilaisia ihmisiä, niin siitä vielä niin kuin ei suoraan voida määritellä yhtään mitään. No, ehkä kovempi juttu on se siinä kertomuksessa se, että kyseessä ei ole juutalainen. Se on ehkä se, niin kuin se voimakkaampi asia. Eli nämä liittyy aika paljon tavanomaiseen yhteiskuntaelämään, eivätkä ne käsittele sotaa. Ja sitten täytyy muistaa, kun näitä sotilaskertomuksia katsellaan, niin tuollainen poliisitoimi ja sotilastoimi ei ole eriytynyt vielä tuossa vaiheessa toisistaan, ja sotilaita saatettiin käyttää hyvinkin monenlaisiin tehtäviin, ja tuommoinen sadan päällikkö saattoi olla esimerkiksi viljan hankkija, joka hankki siis armeijalle viljaa jossakin. Sillä ei välttämättä ollut siis lainkaan mitään sataa miestä siellä, vaan se oli niin kuin
voisimme sanoa, että upseerismies, joka toimii jossain spesiaalitehtävässä. Sadan päälliköt ja ne muut sotilaat yleensä Uudessa testamentissa, jotka kohdataan, niin ne liittyy siihen niin kuin rauhanajan yhteiskuntaan. No, jos jostakin evankeliumista haluaisi etsiä jonkinlaisia sytykkeitä pasifismiin, mä väittäisin, että Johanneksen evankeliumi on tässä suhteessa kaikkein paras. Niinhän Johanneksen evankeliumissa Jeesus sanoo, oman rauhani minä annan teille, en sellaista, jonka maailma antaa. Tämä on aikamoinen analogia sille, miten esimerkiksi Ovidiuksen muodonmuutoksia teoksessa sanoo, kun hän siis Keessa on antanut rauhan maailmalle. Huomatkaa, tämä formula antaa rauhan, keessar antaa rauhan. Hän kääntää mielensä yhteiskunnan asioihin ja niin edelleen. Eli hän antaa sen rauhan tietenkin sillä lailla, että hän kukistaa vastustajansa. Tätähän se Rooman rauhan nimenomaan tarkoitti, että kun pannaan alas kaikki vastustus ja silloinhan rauha tavallaan syntyy. Me puhutaan tässä niin kuin semmoista hegemonisesta rauhasta. Mutta Jeesus Johanneksen evankeliumin mukaan ei ole niin kuin tämän kannalla. No sitten minun kuninkuuteni ei ole tästä maailmasta, jos se kuuluisi tähän maailmaan, minun mieheni olisivat taistelleet, etten joutuisi juutalaisten käsiin, mutta minun kuninkuuteni ei ole peräisin täältä. Tässä tämmöinen kuningas ja hänen alaisensa taistelijat, tämä kuvio vähän niin kuin torjutaan. Mielenkiintoista on, että Matteuksen ja Luukkaan sadanpäällikkö, jonka Jeesus kohtaa, niin sehän on ilmaistaan Johanneksen evankeliumissa, joka on aika samantapainen kertomus, ne on ehkä jotenkin riippuvaisia toisistaan, niin se on basilikos, joka tarkoittaa siis kuninkaalle tai hallitsijalle kuuluvaa. Onko se sitten virkamies, niin kuin se yleensä käännetään, vai onko se sotilas, se jää täysin epäselväksi. Näyttää siltä, että Johanneksen evankeliumi nimenomaan häivyttää nämä positiiviset sotilashahmot pois kokonaan. Siellä on sitten Jeesuksen vangitsemisessa tulee sitten näitä negatiivisia sotilashahmoja esiin. Tässäkin niin kuin näkyy vähän tämmöinen tietynlainen niin kuin varautuneisuus verrattuna näihin kolmeen ensimmäiseen evankeliumiin. No, tämän Johanneksen evankeliumin kirjoittaja on selvästi aika lailla oppinut mies. En sano, etteikö nämä muutkin olisi, mutta tässä on tiettyä niin kuin viitettä siihen siinä evankeliumissa. Ja varhaiskristittyjen joukossa oli muutenkin niin kuin nimenomaan tämmöisessä niin kuin kirjallisesti oppineessa ylätason teologiryhmässä kirkkoisissä tämmöistä vieroksuntaa armeijaa kohtaan. Tämä näkyy vaikkapa Tertullianuksen jutuissa tai Origeneen jutuissa, joissain muissakin, minusta vielä tuossa Clemens Aleksandrialaisella esimerkiksi. Mutta syy, minkä takia armeijassa oloa ennen kaikkea vieroksutaan, on se roomalainen valtionuskonto ja sen riitit. Tertullianuksen kirjoituksessa sotilaan sankarikruunusta, Hän ennen kaikkea puuttuu siihen, että voivatko kristityt sotilaat olla läsnä näissä valtionuskonnon riiteissä ja ottaa niihin osaa. Ja tämähän samalla siis tulee kertoneeksi, että näitä kristittyjä siellä armeijassa myöskin oli. Ilmeisesti niitä on ollut koko ajan, ainakin Kornelius mainitaan apostolien tekojen 10. luvussa, joka lienee tämmöinen varhaisin. No nyt taas joku voi kysyä, että onko se nyt niin kuin historiallisesti totta, että siellä oli tämmöinen Kornelius. Mutta jos Luukas kirjoittaa niin kuin 100-luvulla, noin vuonna 100 esimerkiksi, jos nyt heitetään tuolle lonkalta se arvio, niin silloinhan se tarkoittaa sitä, että se sallii tekstiinsä tämmöisen hahmon, jolle ilmeisesti ongelma ei ole, että hän on sadanpäällikkö ja kristitty samanaikaisesti. Että kyllä se kertoo niin kuin ainakin asenteesta, riippumatta siitä, mikä sen kertomuksen historian arvo on. Sitten tulee 170 tulee muutamissa kristillisissä lähteissä mainittuja sotilaita. Siitä se sitten lähtee taas eteenpäin. Näistä asioista, jos haluatte lukea, nämä on itse asiassa kaikki avoimesti luettavissa
verkosta. Tuossa on suomeksi Sota, rauha ja Raamattu, joka on minun ja Niina Nikin toimittama artikkelikokoelma, jossa on näihin aiheisiin liittyviä artikkeleita. Siellä on mun artikkelini näistä kristityistä sotilaista ja sitten on yksi toinen artikkelikin. Sitten mä oon näistä kristityistä sotilaista ehkä perusteellisimmin, mitä mä oon kirjoittanut, niin on tuossa keskimmäisessä vihreässä kirjassa Early Christians Adapting to the Empire. Ja siinä on, se ei ole kokonaan näistä sotilaista, mutta siinä on osa siitä kirjasta on tätä aihetta käsittelevä. Ja sitten niille, joille Saksa taipuu, niin suosittelen lämpimästi Origenesta, Clemens Aleksandrialaista ja Tertullianusta käsittelevää Andreas Gerstackerin kirjaa. Sekin on avoimesti luettavissa. Se on niin kuin perusteellisinta, mitä tästä aiheesta olen nähnyt. Hän tietysti keskittyy näihin muutamiin teksteihin, mutta käy ne sitten kyllä niin kuin todella saksalaisella perusteellisuudella läpi. Eli tämmöistä materiaalia nyt sitten on, mitä voi tarvittaessa lisää perehtyä. No, mitä mä tässä niin kuin haluan ehkä sanoa, niin jos joku haluaa olla pasifisti, niin ehkä siihen Johannekseen voi sitten perustaa, mutta sitten niin kuin vähän muissa kohdissa voisi ajatella vähän toisella tavalla. Summaan tämän nyt oikeastaan niin, että mitään ehdotonta periaatteellista kantaa nyt tämän Raamatun perusteella ei mielestäni voi esittää. Mutta sen jälkeen, kun kristinuskosta tuli valtauskonto Roomassa, niin se ei voinut enää vetäytyä syrjään yhteiskuntaan liittyvistä kysymyksistä silloinkaan, kun olisi halunnut sitä tehdä, koska piti ottaa vastuuta niin kuin valtiollisista kysymyksistä ja niihin vääjäämättä sitten liittyy tällaisia ikäviä piirteitä, kuten sota. Sitä on mun mielestä tarpeettomasti kuvattu, sitä Konstantinuksen kääntymistä kristinuskoon ja niin kuin kristinuskon näissä kysymyksissä tapahtunutta muutosta jonkinlaisena lankeemuksena. Mitäpä muuta olisi voinut tehdä, jos niin kuin täytyy ottaa vastuuta näistä kysymyksistä? Mä kohta ehkä kerron, mitä tämä nyt sitten tarkoittaisi, tämä vastuunotto. Mutta tässä vaiheessa esimerkiksi oikeutetun sodan teoria sitten löytyy. Origenes on muuten ensimmäinen, joka muuten puhuu siitä. Siitä huolimatta, että hän on siis 200-luvulla elänyt ennen tätä konstantinolaista käännettä, niin Origenes puhuu tästä. Vaikka hän on sitä mieltä, että kristityt eivät saisi olla sotilaita, mutta siitä huolimatta hän näkee, että keisari saattaa käydä oikeutettuja sotia. Sehän on aika pitkän tuon Kikeron velvollisuuksista teoksesta. Sehän löytyy suomeksi. Suomeksikin voi lukea sitä pätkää. Sehän on se lähtökohta ja sitten se on myöhemmin Augustinuksen välittämänä, ei niinkään Augustinuksen muotoilemana. Timo Nisola on tuossa artikkelikokoelmassa, johon mä viittasin aikaisemmin, niin pitän artikkelin Augustinuksesta, niin sanoo, että ei se oikeutetun sodan teoria maineestaan huolimatta ole mitenkään erityisesti Augustinuksen kristilliseen ympäristöön muokkaama. Ehkä se tuli vasta myöhemmin sellaisena varsinaisena teoriana sitten. Se muuten mainitaan tuossa luterilaisen kirkon tunnustuskirjoissa, tuossa Augsburgin tunnustuksessa myöskin, että on sallittua osallistua oikeutettuihin sotiin. Tämmöinenkin pätkä sieltä löytyy. Sotaahan on aina varmaan kristinuskon piirissä pidetty vitsauksena, että jos ajatellaan, että pasifismi on toinen äärilaita, niin militarismi on se, joka ajattelee, että yhteiskuntaa eteenpäin vievä voima on sota tai väkivalta, niin väittäisin, että militarismia nyt ei ainakaan voi kristinuskolla perustella. Se on ehdottomasti niin kuin selvää. Pasifismi taipuu jo paljon helpommin. No, mitä mä itse ajattelen tästä? Mä ajattelen, että kanta tähän sodankäyntiin on käytännöllinen. On otettava vastuuta niistä tilanteista, jotka tulee vastaan, ja niihin on pyrittävä ratkaisemaan. Ja nyt mä palaan tähän omaan kontekstiini sillä lailla, että mä puhun siitä oikeastaan, miten minusta pitäisi tässä suhtautua. Mutta silloin on tietysti semmoinen arvo, että kun mä aion perustella, että tässä niin kuin jonkinlaista sodan käyntiin pitää nyt niin kuin varautua, niin sehän tarkoittaa siis sitä, että mä ehkä suljen pois sitten semmoisen konsekventin pasifismin, semmoisen täydellisen aseista kieltäytymiseen.
No, meitä koskee nyt se, minkälainen toi meidän itänaapuri on. Ruotsi tai Viro tai Norja ei meille yleensä ole minkäänlainen uhka ollut. Siellä kaikilla on kulttuuritaustansa. Ja mä otan esiin tuossa hieno Alexander Solzhenitsynin runoteos Preussin yöt. Hänhän oli upseerina, palveli toisessa maailmansodassa ja oli vuonna 1945 osallistui, kun Neuvostoliiton joukot eteni Preussiin. Ja minkälaista se meno on? Vaikuttaa hyvin tutulta, kun mietitään viime aikojen uutisia, mitä ollaan katsottu. Mä oon ottanut nyt tähän sitten semmosia kuvia, jotka on nyt pyörinyt enemmän tai vähemmän julkisuudessa tässä nyt tämän vuoden aikana. No niin, mitä tehdään? Tuhoaminen ilman sotilaallista syytä. Pojat, mielen rauhan vuoksi tuikatkaa taloihin tulta. Pojat, muistoja sakuille, tyhjäpä on muuten matka. Komennoitta täällä tuolla katsokaahan kymmenittäin kajastuksia palojen. Siis, ja se Solzhenitsyn kuvaa sitä, kuinka sotilaat poltti taloja jopa silloin, kun he itse tarvitsisivat majoitukseen tammikuussa sisätiloja. Niin siitä huolimatta, ihan vaan siitä hävittämisen riemusta. Ryöstöt. Kuormureihin päätyy pullo, timurit ja kynttilöitä, puseroita, piiputtaulut, mekot, soljet, medaljongit, kirjoituskoneita, vierain aakkosin, nakit ja juustot, kodin pikku tavaroita, pikareita, kengät, kammat, gobeliinit, vaakojakin. Se oikein niin kuin runoilija on laittanut tuommoisen listan tuohon, mutta ihan tuttu juttu. Mä oon nähty tästä uutisissa. Murhat. Niinpä ampuivat emännän. Maton kirjovat verellä. Sängystä tuon sairaan miehen parantavat pistoolilla. Pojanpoika näppärästi vilahtaa pois ikkunasta. No niin, tuossa on niitä, jotka ei ole vilahtanut mihinkään. Ne on jäänyt siihen. Sitten on raiskaukset. Takaa seinä vaikerrusta. Elää äiti matrassilla. On tainnut käydä komppania. Tytär siinä surmattuna. Tyttö akaks, ruumiiksakka. Verisin sumennein silmin, anoo äiti. Töötte mich, soldat. Siis tapa minut. Sotilas, sanoo saksaksi siis tämä Itä-Preussissa asuva nainen. Ihan tuttuu juttu. No kyllähän me tiedetään, että varmaan enemmän tai vähemmän kaikki armeijat harrastaa tällaista, mutta joissain niin kuin, tämä on ihan niin kuin kulttuuri. Joissain tämmöistä pyritään niin kuin rajoittamaan. Ukrainalainen kuvittaja Aljona Tsuk mun mielestä laittoi aika mukavasti sen tuommoiseen kuvaan, että if you stand for peace in Ukraine, arm us. Unfortunately, it's impossible to defend our lives with the olive branches. Mä mietin, että jos tämmöinen on niinku vaihtoehto, mitä mä tuossa edellä kuvasin, niin mikä on niinku kristityn velvollisuus tämmöisessä tilanteessa, tai kenen tahansa ihmisen velvollisuus tämmöisessä tilanteessa? Katso sivusta, anta tapahtua. No silloin voi itselle käydä huonosti, mutta okei, onhan meillä näitä marttyyreitä, eihän siinä mitään, mutta mitä sä annat tehdä muille, sun lähimmäisille ja muille ihmisille? Eli tästä voidaan vetää, minusta näyttää siltä, että joskus tarvitsee itsekin tahrata käsiä aseisiin, koska silloin ehdoton pasifismi on kristitylle sopimatonta. Se on puntarointia siitä, että mikä on niin kuin pienimmän pahan tie. Ja siinä ei saa niin kuin ajatella vain itseään, että olenko minä nyt synnitön tässä hommassa, vaan sehän voi tehdä niin kuin passiivisuudellakin. No, tämähän tietysti johtaa niin kuin tämmöisiin irvokkaisiin juttuihin, niin kuin esimerkiksi tämmöinen meemikuva Saint Javelin. Toi Javelin oli tuossa siinä sodan alussa semmoinen keskeinen ase, jolla jolla on semmoinen vähän huonompikin ampuja niin kuin minä, niin varmaan osuu ihan mukavasti. Automatiikka toimii sillä, että kun muutaman sekunnin panssarivaunuun tähtää, niin se lukitsee kohteen ja sen jälkeen se raketti lähtee ja kiertää ja tulee suoraan pystysuoraan panssarivaunuun päältä. Ja tyypillisesti tuommoisessa venäläisessä panssarivaunussa on 3 hengen miehistö ja ne räjähtää. No, tämä tapahtuu hinnalla 150 000 €, 50 000 € per mies, kun se on tapettu. Tällä lailla siis niin kuin tämä homma toimii. Tämähän on aivan irvokasta. Tämä on niin kuin järjettömin tapa hoitaa kansainvälisiä suhteita, tämmöisiä rahoja ja määriä laittaa, mutta mä en sitten taas tiedä, että jos siellä niin kuin toinen tarjoaa jotain vastaan, niin ehkä se sitten on niin kuin maksettava tämä hinta.
ihan niin kuin jo rahassa. En puhu enää mistään muusta. Tämä on niin kuin helposti määriteltävissä tämä hinta. Laukaus 150 000. Kiva. Eli jätän tähän. En halua sanoa, että olisin militaristi ja ihailisin sotaa tai jotain muuta, mutta musta näyttää siltä, että joskus näitä vehkeitä tarvitaan valitettavasti. Kiitos alustuksesta. Niko, selvästi olemme aika vaikean ja järkyttävänkin aihepiirin äärellä täällä tänään. Seuraavaksi meille alustuksensa pitää Huon ja sitten tämän Huonin alustuksen jälkeen keskustellaan. On myös mahdollisuus yleisökysymyksiin jossain vaiheessa tänään. Kiitos. Ja kiitos Nikolle mielenkiintoisesta alustuksesta ja että kunnioitan tosi paljon teidän historiaa ja ymmärrän, että nykyinen tilanne aiheuttaakin muistoja ja herätä tämmöinen kollektiivinen muistin tunteita ja siinä on hyväkin pohtia. Minä tulen avaamaan teille tämä aihe teoreettisesta näkökulmasta, eli tästä filosofisesta näkökulmasta sodan fenomenologia. Ja tässä on tärkeää sanoa, että meillä on nykyään tämmöinen sekulaarinen agenda, missä uskonto ja valtio erottuu enemmän ja enemmän. Ja sitten tämän sodan käsite joutumme sitten pohtia ehkä erilaisista näkökulmasta ja lähestymistavasta kuin ehkä ennen olemme tehneet. Mutta sota ei voida välttää. Olemme opineet tämän historiasta. Sodan kieltäminen poliittisesta tai yhteiskunnallisesta näkökulmasta on vaarallista, sillä naapurivaltiolta ei välttämättä ole samanlaista asennetta. Tästä syystä en tullut kritisoimaan armeijoita tai sotavarustelua. Katoessamme taaksepäin ihmiskunnan historian jännitteet ja väkivalta kulkevat olemassaolomme rinnalla. Kannatan kuitenkin lietulaissyntyisen ranskajuutalaisen Emmanuel Levinas idea siitä, että sota ei ole rauhan vastakohta. Levinasille käsitteiden järjestys on niiden sama arvo käsitteiden luokittelussa on tärkeä. Perinteisesti olemme ajatelleet, että sota ja rauha ovat toinen toistensa vastakohtia. Ikuinen taistelu hyvän ja pahan välillä. Sodan ja rauhan dikotomia on perinteisesti tarkasteltu feudaalivallan näkökulmasta. Sota ja rauha olivat kuninkaiden välisiä asioita. Edelleenkin näemme tästä jänteitä joissakin monarkioissa, joissa kuninkaalla tai kuningattarelle on valtion korkein sotilasarvo ja sitten myös valta määrätä maan sotaan. Nykyään valta on siirretty demokraattiseen järjestykseen, jossa esimerkiksi presidentillä on tuonkaltainen valta. On kiinnostavaa, että vaikka länsimainen yhteiskunta on kehittynyt monilla eri alueilla, sodan ja rauhan alueella kehitystä ei ole juurikaan tapahtunut retoriikassamme. Koska todellakin valtioilla on valta aloittaa sotaa, valtioilla on myös käytössään monenlaisia prosesseja, jotka takaavat kyvyn toimia mahdollisessa sotaa vaativassa tilanteessa millä hetkellä tahansa. Tähän tuon ensimmäinen sotakäynteitä koskevan kritiikin. Olemme kehittäneet persoonan käsitettä niin pitkälle, että uskomme ihmisoikeuksien olevan valtion oikeuksia suurempia. Me tuemme ajatusta, että valtion uhatessa ihmisoikeuksia olisi korkeammalle instituutiolla, kuten YK:lla, oikeus puuttua tilanteeseen ja estää epäoikeudenmukaisuus. Nämä ovat ihaitavia kehitysaskelia modernissa yhteiskunnassa. Silti konfliktin ollessa epäselvempi kahden itsenäisen valtion välillä oleva kohtaamme eettisiä vaikeuksia, jotka tulisi huomioida vakavasti. Levinas ehdottaa, että rauha on sota suurempi käsitteiden järjestyksessä. Sota on vahvasti kytketty tähän hetken. Meillä ei ole transcendentaali arretonta sota, sillä sota juurtuu konkreettisiin ja subjektiivisiin syihin, jotka kannustavat siitä. Toisaalta transcendentaali rauha ympäröi sota. Transcendentaali rauha on jo läsnä yrityksissä valtasota toivossa,
että sota lopu, rauha on läsnä sodan lopua etsivissä, neuvotteluissa sekä sodan jälkeisissä tilassa. Tällainen ymmärrys sodasta rikoo klassisen dikotomian sodan ja rauhan välillä. Se asettaa rauhan aktiivisesti voimaksi, joka ohjaa erilaista prosesseja sodassa. Tästä lähestymiskulmasta käsin on mahdollista analysoida sota eettisesti reaktiona, sen sijaan, että sota olisi samalla tasolla kuin rauha. Sodan oikeutus ei ole myöskään uusi asia. Jos spartalaiset äidit oikeuttivat poikensa uhraamisen valtionsa turvallisuudella. Rousseau ylistää kansalaisen valmiutta antaa kaikensa valtionsa pysyvyyden takamiseksi. Hegel jatkoi puolustamista ja innoitti raskan vallankumouksen. He kaikki hyödynsivät analogioita oikeuttaakseen sodan. Valtion äiti, joka ruoki lapsiaan. Siksi lasten tulisi olla valmiita uhraamaan itsensä äitinsä vuoksi. Vihollinen on kuin koulun kiusaaja, jonkun valtio esimerkiksi tulee asettua häntä vastaan. Valtion isä, joka suojelee lapsiaan. Valtio on luvattu maa, Jumalan kaupunki, ja sen kansalaiset ovat marttyreja, kun he kuolevat sotan tantereilla. Sota on myös oikeutettu uskonnollisilla argumenteilla. Meidän eurooppalainen historiamme on täynnä pyhiä sotia, joissa miehiä on lähetetty kuolemaan tartuen lupauksen, että he perivät Jumalan valtakunnan. Vatikaan ensimmäinen ankarien tunteiden seuraukset nähtiin ensimmäisessä ja toisessa maailmansodassa. Uskonnon hyödyntäminen sodan oikeutuksessa ei ole uusi ilmiö, eikä se rajoitu vain kristinuskoon. Olisi naivia ajatella, että ateisten ideologia suojelisi ihmisiä sodalta ja sen järkyttäviltä seurauksilta. Näistä syistä en ole idealisten pasifisti. Uskonto eikä uskonnon poissaolo voi suojella ihmiskunta sodilta. Sota on inhimillinen todellisuus, silti sitä ei tarvitse oikeutta sodan autorisoinnilla tai legitimoinnilla. Eli sota on reaktio. Sodan oikeutus merkitsee ihmiselämän uhramista valtion suvereniteetin vuoksi. Mä skipasin yksi dia, mutta mä annan pieni hetki sitä lukea, sitten jatketaan. Yes. Algerian ranskalainen filosofi Jacques Derrida kuvaa haastattelussa vähän syyskuun 9. päivän terrori-iskujen jälkeen, että sodan epäeettinen attribuutti on se, että valtiota ei kyseenalaisteta eikä sen suvereniteettia, vaan ihmiselämä menetä arvonsa valtion vuoksi. Hämmentävä haaste onkin se, että sota tulee muokamaan valtiota. Se, että valtio joutuu asettumaan sota vaativan poikkeustilan tarkoita, ettei valtio ole enää sama kuin aiemmin. Tästä huolimatta sodan tärkein tehtävä on suojella jo menetettyä valtion muotoa ja se aiempaa suvereniteettia. Levinas ymmärsi sodan olevan voimaa totaliteettia vastaan. Tämä ei Levinasin mukaan kuitenkin oikeuta sotaa. Hän ei myöskään väitä, että sota olisi vain työkalu totaliteettia vastaan. Jos deteologisoimme valtion käsiten, eli me kyseenalaistamme valtion käsiten, dekonstruoimme sen, jos poistamme valtion käsitestä sen metafyysinen pohja, näemme, että valtio on sosiaalinen konstruktio, jota rajoita aika ja avaruus. Näin valtiolla ei ole metafyysistä transcendentaalisuutta. Näkyvin tulee kuinka valtio ruoki itseään analogioilla, jotka synnyttävät suojeluvaistoa. Tämä valtion rakennelma suojelee itseään ihmishengillä, joita sen alun perin tuli suojella. Tällaisen analyysin jälkeen ymmärrämme, että modernia sota ei voida oikeuta muutoin kuin viimeisenä vaihtoehtona, reaktiona, kun kaikki muut vaihtoehdot on käyty läpi, eikä jäljellä ole yksi kuin yksi punainen napi, jota painaa. En siis usko, että on olemassa todellista oikeutusta sodalle, ei ainakaan oikeudenmukaisuuden näkökulmasta. Tästä huolimatta viimeisenä vaihtoehtona en voi kieltää sodan olemassaoloa. Valtion irrotaminen uskonnollisista merkityksistä tarkoittaa sitä, että kyseenalaistamme valtion rajojen pyhyyden,
valtion systeemien ja auktoriteetin pyhyyden. Suuri osa nykyisistä järjestelmistämme on vuosisatojen ajan lainannut uskonnollista merkitystä uskonnollisesta kielestä. Nykyään sekularisaatio on irrotanut uskonnollisesta sanastosta uskonnollisen merkityksen ja on samalla korvannut aiemmin uskonnollisen objektin sekularilla vaihtoehdolla. Sekularisoitunut kehitys on jäätänyt jälkensä käsitteitä, joihin on ladattu uskonnollista retoriikkaa, mutta joilta puuttuu uskonnollinen kohde. Tämän vuoksi meidän tulee uudelleen miettiä, mikä on valtio ilman metafyysistä käsitteen pohjaa. Tähän ei riitä pelkä valtion sekularisaatio, vaaditaan valtion uudelleen ajattelua ihmisoikeuksien näkökulmasta, paluuta ihmiselämän äärettömän arvon ja valtion persoonattomuuden ymmärtämistä. Nyt tästä kuulostaa erittäin monimutkaisesta, ja mä mietin sillä, että miten voisimme tehdä tästä jotain vähän yksinkertaisempaa. Niin mä esitän teille seuraavassa diassa tämä prosessi, deteologisointiprosessi. No, tiedämme, että ei ole ehkä edes 100 vuotta, kun valtiolle oli tärkeää, että Jumala oli suvereeni. Jumala oli valtion yli. Mutta erilaisten sekularisaatioprosesseiden kautta, niin tämä suvereenisuus on nyt siirretty kuninkaalle. Ja sitten kuningas on suvereeni. Ja vihdoinkin nyt, kun olemme jo tässä hyvin sekularisoitu yhteiskunnassa, niin nyt valtio on suvereeni. Tässä huomaamme, että kyllä se subjekti on muuttunut, Jumala, kuningas, valtio, mutta ei verbi eikä adjektiivi on muuttunut. Ja tässä meillä on juuri tämmöinen uskonnollinen käsite, mistä on irrotettu uskonto, mutta se käsite on vielä täynnä uskonnollisesta merkityksestä. Ja sillä tässä hyvin konkreettisesta esimerkistä haluaisin esittää tämä deteologisointi, mitä se tarkoittaa. Miltä sota näyttäisi, jos valtio ei kantaisi samankaltaisia pyhyyttä kuin nykyään? Mitä jos valtio ei olekaan äiti ja lapset, vaan systeemi, joka pyrkii kansalaistensa oneen? Mitä jos rajat eivät olekaan pyhiä, ihmiselämän uhrin arvoisia? En kannusta valtion aseita rissumiseen. Kuten sanoin, sota on ihmistodellisuutta. Meidän tulee kuitenkin uudelleen ajatella, miksi valtion tulee olla asevarustettu ja kuinka. Tuhansien vuosien sotakehityksen jälkeen olemme edelleen samassa tilassa, jossa kaksi keskeistä menetystä sodassa ovat luodit ja ihmiselämät. Sota kaikessa sen monimutkaisuudessaan ei voida oikeuttaa rauhan työkaluna tai reittinä terrorismin purkuun. Tämä siksi, että sota ei vain muokaa ja muuta toistaa. Sota on myös hyökkäys itseä kohtaan. Yksi syy, miksi sota tapahtuu, johtuu siitä, että sota on vaihtoehto. Immanuel Kantille sodat päätyvät, kun ymmärrämme rauhan olevan suurempi kuin sota. Kant toivoi, että tulisi aika, jolloin ihmiset olisivat saavuttaneet täyden rationaalisen potentiaalinsa ja tämä aika päätäisi sodat. Paradoksaalisesti Kant ajatteli sodan olevan välttämätöntä ennen tähän pisteeseen pääsyä. Näemme, kuinka tänäkin päivänä kantilainen idea rauhasta löytyy YK:n kaltaisesta instituutiosta. Uskon, että monet sodat on vältetty YK:n perustamisen jälkeen. Kantin ajatusten taustalla on toivo eskatologisesta tulevasta rauhasta, lopullisesta rauhasta. Tällainen kantilainen toivo säli sodat tässä ja nyt hetkessä. George Wilhelm Friedrich Hegel toisaalta argumentoi, että sota ei voida välttää ja että sodat ovat jopa tarpeellisia. Hegelille valtio oli etinen entiteetti, olento, jolla on sen oma individualiteetti ja siksi valtiollisen identiteetin rakentaminen tarkoittaa toisten individualisten entiteetin kieltämistä. Hegel ei pitänyt eettisesti ongelmallisena valtion identiteetin henkilöllistämistä,
sillä valtion päätehtävä oli tarjota oikeille yksilöille tila menestyä. Sota Hegelin mielestä on tila, jossa valtioiden identiteetti testataan, haastetaan, muutetaan ja muodostetaan. Hegel näki, että kristillinen arvo itsensä uhraamista tulee parhaiten harjoitetuksi sotatantereella, kun sotilas kuolee valtionsa edestä, oman naapurinsa edestä, oman ystävänsä edessä. Tämä sama sodan henki löytyi Martin Heideggerin kirjoituksista. Heidegger näki valtion metafyysisenä entiteettinä, minkä vuoksi sodassa kuolleet olivat hänen kanssa osa samaa mystistä yhteisöä. Sodan ei tule siis suuremmalta voimalta ylhäältä, voimalta, joka ylittäisi suvereniteetissään ja arvoissaan ihmiselämän persoonan arvo. Sodasta tulee puhtaasti inhimillinen reaktio, jota ei voida oikeuttaa metafysiikan kautta. Miksi sota siis oli salittua? Vastaisin ensin, että sota salitaan, koska sota on inhimillistä. Sodan käsitteen deteologisoinnin kautta meille jää käsite, joka on tässä ja nyt hetkessä kiinni. Transcendentaalit kysymykset hyvästä ja pahasta ovat hyödyttömiä ja analogiat suuruudesta luovat vain illuusio transcendentista. Näistä kumpikaan ei ole tekosyy sodalle. Näemme sodan sellaisena kuin se on, emmekä jonakin, mitä sota voisi olla tai edustaa. Meille jää etinen haaste, sodan metafyysinen pohjan purkaminen, eli meidän tulee irrota sodalta sen metafyysinen merkitys, olipa se sitten uskonnon tai modernin sekulaarinen yhteiskunnan antama. Onko yksi ihminen arvokampi kuin joukko ihmisiä? Mistä voimme löytää äärettömän transcendentin elämän tarkoituksen? Löytyykö se valtion persoonassa vai toisen ihmisen persoonassa? Levinas kutsui meidän kysymykseen, haasta meitä, kun hän väittää, että ei valtio voi nähdä kynneliä toisen kasvoilla. Missä me kulttuurimme, historiamme, nykyisyytemme ja tulevaisuutemme arvoa? Suomalaisena, joka on syntynyt muualla, näen, että suomalaisuutemme arvo on ihmisissä ja instituutiot ovat instrumentteja, joilla palvellaan ihmisiä. Tänään sota merkitsee kaaoksen salimista valtioiden välissä jännitteisissä suhteissa. Sota on reaktio, jota ei voida hälittää tai suunnitella. Sota vapauttaa kaaoksen ja kyllä kaos voi luoda jotain kaunista ja se voi muuta sen, mihin se koskee paremmaksi. Tästä huolimatta ei ole mahdollista oikeuta kaosta. Ei ole mahdollista oikeuta sotaa. Ainoa etinen olemus sodalle on sanoa, että se on viimeinen jäljellä oleva vaihtoehto. Tällöin armeijoiden ja sotavarustuksen tarkoitus olisi hallita kaaoksen aiheuttamia vaurioita ja suojella sotilassa olevia ihmisiä mahdollisuuksien mukaan. Kiitos. Paljon kiitoksia myös Juan sinulle hyvästä mielenkiintoisesta alustuksesta, kuten myös Nicolle. Nyt voitaisiin ensimmäiseksi palata ihan tähän meidän otsikkoon ja päivän aiheeseen, joka oli siis, miksi sota on sallittu vai onko se? Te molemmat oikeastaan jo osin vastasitte tähän kysymykseen, mutta mä ehkä kaipaisin nyt semmoisia vielä ihan konkreettisia kriteerejä, että minkälaiset olosuhteet tai minkälaisten olosuhteiden vallitessa sota siis on sallittua tai hyväksyttyä tai jollakin tavalla oikeutettua. Minkälaiset kriteerit teillä voisi mahdollisesti tulla mieleen? Haluanko vaikka Niko aloittaa? Joo. Kiitos Juan. Tämä oli erittäin mielenkiintoinen esitelmä ja huomaan, että ei tarvitse edes kauheasti olla eri mieltäkään tästä aiheesta. Mutta siis vastaus kysymykseen, eli nähdäkseni sota noin niin kuin teoreettisesti on oikeutettua, kun sotaan ryhtyminen toisella osapuolella on oikeutettua, kun sillä väkivallalla voidaan välttää jokin suurempi väkivalta. Mä menisin tämmöisellä niin kuin pienemmän pahan periaatteella. Myönnän, että ennen kuin tähän operaatioon ryhdytään, niin on hirveän vaikea sanoa, että kannattaako se vai eikö se kannata. Meillä ei ole sitä kristallipalloa, josta niin kuin pystyisi näkemään. Mutta tämä olisi niin kuin se teoreettinen periaate, johon pitäisi pyrkiä. Ja nyt sanotaan, että
jälleen kerran palaan tähän Suomen historiaan, että meillä on nyt esimerkki siitä, että tämä onnistui aika hyvin. Meillä on edelleen yleinen kuvitelma, että sota käydään jossain metsässä, koska se Suomen valtio onnistui tässä viime sodissa, että se käytiin siellä. Mutta mennään vaan Keski-Eurooppaan, niin me nähdään, että siellähän kaikki ihmiset saa olla siellä seassa. Se on ihan toista. Meillä on vähän turhan siisti näkemys siitä, mitä se sota on tämän historiamme takia, koska valtio onnistui niin hyvin niin kuin arvioimaan ja torjumaan sen uhan. Joo. Minä sanoisin, että sota tapahtuu. Se on salittu, koska se on inhimillistä, mutta se täytyy olla viimeinen vaihtoehto. Ja sillä tavalla viimeinen vaihtoehto ei tarvitse muita syitä olla kuin, että se on viimeinen vaihtoehto. Että sillä näin, että tapahtuu. Koska jos mietitään, että no, sota voisi tehdä meistä tiivempi yhteisö, siellä löytyy veljyyttä ja on sankaritarinoita ja on paljon kauneutta sillä, että joku uhrautua itseä ystävän puolesta ja niin edelleen, niin me olemme antamassa sodalle tietyn arvo, jolla ei ole. Että sota viimeisenä vaihtoehtona on vain viimeinen vaihtoehto. Saanko ottaa kiinni tähän? Joo. Sotahan voidaan aina välttää. Jokainen hyökkääjä mielellään tekee, Clausewitz sanoo sen muuten ihan hyvin kauniisti, että hyökkääjä aina mielellään työntyisi toiseen valtioon täysin rauhallisena ja hän aina edustaa rauhaa ja käyttää niin kuin rauhan argumentteja tämän homman edistämiseksi. Jos tälle alistutaan, niin hei, sota ei olekaan. Siis semmoinen, niin kuin, jos halutaan välttää sota, niin sehän onnistuu aina alistumalla kaikille, jotka haluaa ottaa ylivallan. Tämä on muuten Vanhan testamentin sotalaissakin on muuten, että jos hyökkäätte jotain kaupunkia vastaan, niin ehdottakaa sille ensin rauhaa. Ja sitten, jos ei suostu siihen, niin hyökkätkää. Siis tämä on ihan tämmöinen niin kuin yleispätevä viisaus. Kyllä. No onko sitten valtiolla väliä, että jos se sota uhkaa ainoastaan valtiota, eikä esimerkiksi näitä yksilöitä, jotka siellä valtiossa asuu, niin tarviiko silloin puolustaa tätä valtiota? Ikään kuin jos rauha jatkuu, ainoastaan vaan vallanpitäjät vaihtuvat. Niin onko tämmöisessä tilanteessa oikeutettua lähteä puolustautumaan? Niin. Siis mä taas puhun tietynlaisesta suomalaisesta yhteiskunnasta, jossa niin kuin varmaan aika pieni niin kuin sotilasvoima on että meille se sota on niin kuin aina elämän ja kuoleman kysymys suunnilleen. Mutta toista on ihan tämmöisessä suurvalta-armeijoissa, joissa niin kuin lähdetään puolustamaan niin kuin valtion niin kuin maailmanpoliittista asemaa esimerkiksi. Ja siellähän tämä kysymys niin kuin herää sitten. Ja on paljon vaikeampi. Itse asiassa meille on aika helppoa nähdä se, että se on meille ei nyt viimeinen vaihtoehto, mutta se toiseksi viimeinen, kun me nähdään, että se viimeinen ei olisi, niin kuin, se olisi tuhoisa liikaa. Mun mielestä siinä on jo paljon enemmän muttia, jos ajatellaan nyt jotain Yhdysvaltain maailmanpoliisiasemaa. Mutta sitten toinen puoli on se, että jos sitä maailmanpoliisia ei olisi, niin minkälainen hulabaloo tässä maailmassa muuten olisi? Miettikääpä sitäkin. Mä en väitä tässä niin kuin olevani kauhean viisas. Tässä ehkä tulee semmoinen pastoraalinen käyttäjäinen kokemuksi, että kun olin keskusteltu sotapakolaiset kanssa, miksi he eivät ovat jääneet omassa maassa puolustamaan siitä ja taistelemaan sitä varten ja ehkä voittamaan se heidän oman hyväkseen ja kehittämiseen, niin heidän vastaus on ollut, että miksi mä tekisin noin, että todennäköisesti minä kuolisin. Tai sitten, jos meidän armeija voitaisi, ne korruptio siirtävän yhdestä päästä toiseen, että onko sitä sen arvoinen. Minä sanoisin, että jos valtio on sodan uhka alle, niin ihmisiä itse kyllä lähtee pohtimaan, onko tämä sosiaalinen konstruktio, tämä hanke, mitä meillä on yhteinen, onko se sen arvoinen, että minä lähtisin puolustamaan. Mm-hmm. Että siksi se on viimeinen vaihtoehto, se sota, koska jos se on sen arvoinen,
ja kaikki muut keinot ovat jo käytty. Niin sitten tiedän, että no, jos minä kuolen, niin vaimolle tulee joku sitten korvaus. Lapsilla on hyvä semmoinen terveysjärjestelmä ja kasvatusta. Ja ehkä tämä sosiaalinen konstruktio, mitä meillä on, on sen arvoinen. Mutta se haaste on, että useasti se retoriikka on enemmän metafyysinen. Että kuolisitko tämän rajan pyhyyden varten esimerkiksi. Ja sitä lähtisin kysymään, onko noin, että on tietynyt pyhyyden rajoille, erikoisesti tässä nykyään sekularisoitu maailma. Aivan. Eli jos on hyvä yhteiskunta, niin sitä olisi oikeutettua puolustaa, mutta sitten taas jos yhteiskunta on kovin korruptoitunut, niin ehkä sitten tässä tapauksessa harkintaa joutuisi tekemään enemmän. Voisiko Suomi muuttua yhteiskuntana sellaiseksi, jota ei olisi enää oikeutettua puolustaa? Vai onko Suomi joka tapauksessa sellainen, että sitä rajaa niin kuin tulee puolustaa mahdollista hyökkääjää vastaan? Siis teoriassa voisin kuvitella tilanteen, että miksi puolustaa sellaista hallintoa, joka ei ole legitiimi? En mä näe siihen, niin kuin se nimenomaan kun sä puhuit tästä koettu legitiimiys, niin se kyllä niin kuin toimii varmasti, niin kuin ukrainalaisista nähdään esimerkiksi. Ne kokee sen taistelun legitiiminä, he kokee sen taistelun olemassaolostaan, kun taas Venäjällä sitä ei koeta samalla tavoin niin kuin henkilökohtaisen niin kuin tehtäväksi ja tarpeeksi. Ja se niin kuin heti vie tehoja siltä toiminnalta ihan huomattavasti. Ja se niin kuin sitten suuntautuu se homma näihin muihin oheis niin kuin, toimintoihin esimerkiksi. Surullisesti on myös tämä todellisuus, että valtio voisi käyttää valtaa, pakottaa omat kansalaiset sotaan puolustamaan se ei-legitiimi valtio. Ja siinä on mielenkiintoinen pohtia nykyään, onko se pakoasevelvollisuus, onko se etinen? Vai onko paljon tehokampi rakentaa tämä kantialainen utopia, missä eri valtiot kantavat sama etinen pohja ja jakavat sitten armeija vapaaehtoisista henkilöistä, jotka haluavat puolustaa siitä, jotka näkevät sen arvoinen. Koska tässä on juuri se ongelma, että jos on valtio, joka on korruptoitu, joka on paha ja pakottaa omat kansalaiset sotaan, niin siinä minä näen, että on syvä etinen ongelma. Toisinpäin valtio, joka ei omat kansalaiset haluavat puolustaa, onko se sen arvoinen olemaan, niin mun mielestä sinäkin on hyvä kysyä, että ehkä se ei ole. Aivan. Onko Nikola tähän kysymykseen vastausta, jonka Juan nyt tuossa hyvin heitti esiin? Eli jos sota voi olla oikeutettua, niin saako valtio silloin pakottaa vaikka nuoria miehiä tai ketä tahansa henkilöitä sinne rintamalle? No mä näen sen taas jälleen kerran niin kuin käytännöllisenä kysymyksenä. Eli se tämmöisessä niin kuin suomalaisessa yhteiskunnassa, varsinkin jossa niin kuin valtio noin yleisesti ottaen koetaan varsin legitiimiksi, ihan noin kansainvälisessä mittailussakin, ja se koetaan niin kuin varsin legitiimiksi, niin se ikään kuin se pakko on tässä suhteessa vaan niin kuin semmoinen hento tönäsy siihen. Jos ajatellaan vaikka asevelvollisuusjärjestelmän kannatusta Suomessa, niin se niin kuin osoittaa sen, ja se ikään kuin niin kuin valtio tässä tilanteessa niin kuin käyttää sitä valtaansa vain ikään kuin vähän tönästäkseen. Tietysti voidaan sanoa, että onko pakottaminen koskaan oikein, mutta kyllä mä nyt näkisin, että siis kaikissa kriisissä olevissa yhteiskunnissa tavallaan yksilön oikeudet vähenee, koska se yhteisön säilymisen arvo näyttää olevan siinä se tärkeämpi sitten lopulta kuitenkin. Tämä on varmaan aika yleinen ilmiö. Kriisissä yhteisö ikään kuin uhraa mielellään yksilöitä, vaikka tämä niin kuin tämmöistä yksilönäkökulmasta ei vaikuta ihan oikealta. Sä just luin Jürgen Habermas haastattelu saksalaisessa mediassa. Hän kehui omat saksalaiset kansalaiset, että alkaa unohtaako se valtio, mitä haluamme rakentaa, joka on dialogikeskeinen. Että se viha Putinin ja
ja tähän järjestelmään, joka hyökännyt Ukrainiaan, ei sokeutuisi sitten saksalaiset ja sitä projekti, se hanke, mitä he ovat rakentaneet ja missä he ovat sijoittaneet itseä viimeisinä aikoina. Ja mun mielestä siinä on aika viisas neuvoa, että se pahuus ei sokeutaisi meitä tämmöisistä etisistä kysymyksistä, mitä nyt kysytään. Kiitos. No entäs, olisiko oikein julkaista vaikka propagandaa sitten, joka houkuttelisi ihmisiä tähän taistelun mentaliteettiin, jos vaikka tilanne ei olisi niin sellainen niin kuin Niko kuva, että Suomessa on tämmöistä taistelutahtoa ehkä kevyellä tönäsylläkin niin kuin inspiroitavissa, niin entä jos tilanne ei olisikaan sellainen tai muuten muussakin tilanteessa, esimerkiksi tässä nykyisessäkin, että olisiko oikein nostattaa taistelu mieltä vihollista vastaan esimerkiksi viestinnän keinoin ja missä menee raja, että minkälaista ei saa enää julkaista. Siis yleinen periaate on tuolla armeijankin puolella, että valehteluun ei saa ryhtyä. Annettavat tiedot pitää olla oikeita, mutta sitä voi tietysti harkita, että missä mielessä niitä tietoja antaa. Mutta niinku valehtelu ei ole se tie. Ja kyllä mä näkisin, että tämmöinen niinku vihollisen demonisointi on vaarallista myöskin, koska se aiheuttaa sitten sotarikosten vaaran. Ja täytyy aina muistaa, että tällaisessa tietoyhteiskunnassa, jos me nyt ollaan, nämä sotarikokset ne levii todella nopeasti tieto siitä. Ja nehän on kullekin valtiolle siis aina mainehaitta. Niistä tulee mainehaitta. Jos ajatellaan, että hirveät sympatiat on ukrainalaisia kohtaan, mutta sitten kun kerrotaan jossain ukrainalaisten niin kuin tekemistä väärinkäytöksistä, niin se tuntuu tavattoman kiusalliselta. Että sen takia niin kun jo pelkästään ihan, jos ei puhuta nyt ihmisarvosta, vaan puhutaan ihan tämmöisessä, niin kun, miten nyt sanoisi, niin kun tarkoituksenmukaisuusasioissa ja valtion edun ajaminen, siitäkään näkökulmasta niin kun tällaiseen sotarikoksiin yllyttäminen ei ole oikein. Ja siinä mielessä demonisointi, joka niin kun johtaa siihen, niin se ei toimi. Joo. Mä sanoisin, että koska sota on myös hyökkäys itsen vastaan. Eli ei sotatilanteessa ei ole hyökkäys, vaan vihollisen vastaan, vaikka puolustusasennella. Mutta sota on myös hyökkäys oma identiteetille. Niin jos valtion propaganda on puolustaa jotain entistä, niin siinä on just valehtelu. Ja Kyllä tämäkin tapahtuu edelleenkin paljon. Siksi se kysymys on, että onko meidän käsitys ihmisarvosta kehittynyt niin paljon, että pystymme ymmärtämään, että on tietyiset asioita, jotka eivät ole sodan arvoisia. Ja toki asumme tässä Suomessa erittäin puhdas maa sillä korruption näkökulmasta, mutta siinä maassa, missä korruptio on yleis ja normaali, siellä missä on paljon öljyttä ja luonnollinen rikkautta ja on keskitetty siihen johonkin vähemmistöväestölle, niin kyllä he voisivat käyttää kaikenlaisia mekanismeja tämmöisen nationalismin tunteisuuden kautta koukuttamaan ihmisiä sotaan. Ja mun mielestä se on väärin. Myös mitä nykyiset isot armeijat tekevät, että työllistävät etnisiä vähemmistöjä ja henkilöitä, joilla on vaikeuksia saada normaalia työtä ja antavat heille sitten työ ja palkaa, mutta sitten heille on annettu myös se eturintapaikka, niin siinäkin näen tietyinen etinen ongelma. No entä sitten kasvatuksessa? Meillähän on ollut koulussa isänmaallista kasvatusta aika pitkään, niin miten se tänä päivänä teille näyttäytyy, että onko oikein nostattaa kasvavissa lapsissa ja nuorissa semmoista kansallistunnetta, joka mahdollisesti myöhemmin inspiroisi heitä tarttumaan aseisiin, jos tilanne tulee? Kyllä mä näen sen niin kuin tarpeellisena, mutta se ei saa olla sellaista niin kuin itsetarkoituksellista kasvatusta ikään kuin tämmöiseen se ei saa olla semmoinen militaristista siinä mielessä, että ruvetaan ihailemaan jonkinlaista niin kuin sodankäyntiä,
vaan sen on yksi osa sitä, että meidän yhteiskunta nyt joutuu niin kuin käyttämään tällaisia sotilaallisia keinoja, silloin varmaan niin kuin mihin tahansa muuallakin yhteiskunnan elämän alueita, niin niitä joudutaan sitten niin kuin ikätasoisesti tietysti käsittelemään. Kyllä tämä mun näkemys on. Minä näen tämän meidän inhimillisen historian progressiivisesti, ja jos minä antaa itselle lupa puhua vähän uskonnollisista kielistä tai kaanan kielistä, niin näkisin, että pyhänkin työ maailmassa on just kehittämään tämä ihmisarmon käsite meissä. Ja yksi mielenkiintoinen keskustelu, mitä olemme nyt käymässä useasti seurakuntien kesken, pastoreiden kesken, että onko salittu enää laulaa tämmöisen vanhan sotalaulun, mitä sä lauletin lapsille, että minä olen Jeesuksen sotilas ja minä käyn sotaan ja nyt lentokone tulee ja noin. Ja siinä ajattelin, että olemme kehittämässä tässäkin myös. Olemme oppimassa opeta lapsille tästä aiheesta ehkä herkämmin ja antaa heille terveellistä kansallinen identiteetti, että he koivat turvallisuutta. Se on osa kyllä identiteetistä. Ihana eilen pyhäkoulussa lapset tekivät Suomen liput ja oli ihana nähdä niitä, mutta erilaisilla tavalla olisi siitä opeta lapsia vaikka sotaleikkejä ja opeta heille, että Venäjä on vihollinen ja niin edelleen. Että sillä tavalla mun mielestä on tärkeää olla varovainen ja ymmärtää tätä kehittymistä, mitä meillä on ihan luonnollisesti, mitä on tapahtunut viimeisinä vuosina. No tästä voidaankin luontevasti siirtyä tähän kirkon rooliin näissä eri sodissa. Esimerkiksi patriarkka Kirill Venäjällä on tukenut tätä hyökkäyssotaa aika näyttävästi nytten tämän vuoden aikana. Miksi kirkot ovat tukeneet vallanpitäjiä niiden sodissa noin niin kuin ylipäänsä ja miksi tämä Kirill tekee tällä tavalla nyt? Varmaan on niin kuin lukuisia eri syitä siihen, minkä takia kirkot ovat mukana tässä tai eivät ole. Se varmaan niin kuin vaihtelee, mutta jos nyt puhutaan niin kuin konkretiasta, niin tämän Kirillin tapauksessa ilmeisesti on niin, että tällä niin kuin isänmaallisuuden niin kuin varjolla se ortodoksinen kirkko on pystynyt vakiinnuttamaan asemansa. Ja sinänsä niin kuin voi ihan realistisesti sanoa, että ortodoksisella uskolla on niin kuin merkittävä kulttuurinen merkitys niin kuin Venäjällä. Ei millään muulla ole samanlaista merkitystä siellä kuin se on. Mutta sitten se keikahduspiste on hirveän vaarallinen, jossa ikään kuin tämä niinku, kristillinen usko alistetaan sille semmoiselle nationalle. No koska se on venäläisyyttä, niin se saa sitten olla. Sama uhkahan on meilläkin, että jos me ajatellaan, luterilaisuudella on Suomessa niinku, keskeinen kulttuurinen merkitys vähän vastaavalla tavalla, niin jos niinku, ruvetaan ajattelemaan pikemminkin niin, että se saa olla osana tätä niin kuin nationalistista eetosta, koska se on jotenkin suomalaisuutta, niin silloin mennään varmaan niin kuin pieleen. Eli jos se rupeaa niin kuin leikkimään sitä, ja musta näyttää siltä, että Kirillille on nyt käynyt vähän sillä lailla, että se on pelannut peliä, jossa se on jäänyt ikään kuin sen venäläisyyden vangiksi, ja tästähän ollaan sitten niin kuin paljon myöskin ortodoksissa maailmassa puhuttu, että onko se niin kuin harhaoppia se koko venäläisen maailman käsite, ja onko ortodoksisuus ja kristinusko alistettu ikään kuin tällaiselle jutulle. Mielenkiintoista, sä puhuit tästä metafysiikasta, tästä sodan metafysiikasta, niin siinä Kirillin ja Venäjän ortodoksisen kirkon käsityksessähän se näkyy hirveän voimakkaasti. Siellä on muutamia tämmöisiä niin kuin, sanoisiko apokalyptisia niin kuin, raamatun kohteja, niin kuin eksegeettinä tarttuu nämä raamatun kohdat, mutta siis tämmöinen, että meillä ei ole taistelu lihaa eikä verta vastaavaa henkeä ja maailmanvaltoja ja mitä muuta. Siis se on tietyllä tavalla apokalyptinen juttu, että kaikki tämä hurlum hei täällä maailmassa, niin se on tavallaan niin kuin tämän henkisen ja hengellisen maailman ikään kuin, heijastusta siitä. Ja nyt ollaan ikään kuin tällaisen niin kuin absoluuttisen apokalyptisen hyvän ja pahan ikään kuin taistelussa. Toinen on toisesta tessalonikalaiskirjeestä on tämä tämmöinen, että tämmöinen laittomuus on leviämässä maailmaan ja tämä pidättäjä, joka pidättää sitä, on ikään kuin tämä Venäjän
Venäjän valtio ja sen takia pitää niin kuin tukea sitä. Mutta siinä ollaan niin kuin nostettu tämä täysin tämmöiselle niin kuin metafyysiselle tasolle, jossa se ei ole, kysymys ei ole enää niin kuin käytännöllisestä asioiden hoidosta, jossa sä voisit sopia jotkut asiat jollakin tavalla, vaan ainakin tämän retoriikan tasolla se on niin kuin, jos sä et voi antaa saatanalle niin kuin periksi ollenkaan, tietenkään. Siitä on hyvä kysyä, että olemmeko päästäneet irti jo, ehkä ei vielä, tästä metafyysinen takaa, millä sitten valtio pukeutuu tai kantaa. Silloin kun paavit kruunasit kuningat ja rukoilivat ja sanoivat, että nyt tämä valtio on Jumalan valtakunta, niin se valtion rajat yhtäkkiä ovat pyhät ja ne sotat ovat pyhät. Ja siinä huomaamme, että on uskonnollisessa retoriikassa erittäin vahva tunteellisuus ja motivaatio jopa kuolla sitten oikeudenmukaisuuden puolesta. Ja valtio kyllä voisi käyttää sitä hyväksi. Ja siinä on ehkä tärkeä tämä ero, mitä ehdotaan, että valtio olisi tämä sosiaalinen konstruktio, jota me olemme me tiedämme, että me rakentamme se, me tiedämme, mistä se pohja tulee, että ei kuka antaisi meille semmoinen metafyysinen kuva valtiosta, mutta me pystyisimme arvioida ihan kriittisesti, että mitä se on. Tämä ei surullisesti tapahtu jokaisessa kulttuurissa. Edelleenkin on valtiot, jotka ovat hyvin uskonnollisia ja uskovat, että heidän rajat ovat pyhät ja ovat sitten Raamatusta. On mielenkiintoinen, että tämä kansallinen identiteetti ja pyhyys ovat kytketty myös Euroopassa. Rasismin historia on semmoinen, joka kertoo, että no, valkoiset ovat Israel kansa ja Israel heimot ja sitten muut ihovarit eivät ovat. Ja tämä oli teoria, joka oli hyvin levinnyt Britanniassa ja Yhdysvalloissa, ja mistä perustui esimerkiksi segregationismi. Eli tämä uskonnollinen takaa, se on hyvin painava kyllä. Se on hyvin painava. Mä otan kiinni tuosta noista rajoista ja niiden tuollaisesta niin kuin pyhyydestä. Ja mulle nyt vaan yhtäkkiä tuli tämmöinen assosiaatio. Luterilaisen kirkon kirkkokäsikirjassa määrätään eri pyhäpäiville erilaisia tekstejä ja itsenäisyyspäivälle siellä on vaihtoehtoja ja saa valita vapaastikin, mutta aika usein käytetään apostolien tekojen 17. lukua, jossa siis sanotaan, että Jumala on siis luonut kaikki kansat asumaan eri puolilla maan päällä, hän on säätänyt niille määräajat ja asuma-alueiden rajat. Ja se on mielenkiintoista, että se on itsenäisyyspäivään läntätty kirkkokäsikirjaan, tämä nimenomainen teksti. Ja mä nyt kuitenkin väittäisin, että en mä tiedä, onko meillä nyt semmoinen kauhean metafyysinen käsitys Suomen rajoista. Sitten kuitenkaan tässä on näitä rajoja kuitenkin vähän siirrelty. Että, mutta tämä on niin kuin mielenkiintoinen aspekti. Joo. Onkin. Tämä on hyvä kysymys. Mä oon luennut kyllä. Yksi suomalainen teologi, mä enää jo sano kukaan, joka puolusti juuri tätä ideaa, että rajat ovat pyhät ja jopa mun avioliitto suomalainen kanssa olisi tietyllä tavalla synti, koska olemme rikotamassa juuri se suunnitelma, mitä Jumala oli alkuperäisessä siihen alkuperäisen suunnitelma, että tämä kansa on kuullut tähän ja tämä toinen kansa on kuullut siellä ja ei voi tähän sekoita. Heluntalaisena voi sanoa, että tämä heluntaipäivä on mielenkiintoinen, kun pyhänkin tulee ja siellä on monta kielet. Ja siellä on saarnataan erilaisille kansallisuudelle samassa paikassa. Se on tämmöinen vähän Babelin tornin toinen tapa toisinpäin. Että sillä tavalla sanoisin, että on ehkä turvallisempi pitää valtio ihan sosiaalisena konstruktiona kuin pyhänä. No entä sitten,
joskus kristityt ovat myös lähteneet hyökkäämään toisiin paikkoihin, vai ovatko? Esimerkiksi ristiretket tulevat mieleen. Onko niillä olemassa joku oikeutus, vai onko siinä kirkko tehnyt ikään kuin väärin, kun on lähtenyt muille maille sotimaan? Aloita sä nyt vuorostossa. Joo. Koska sota on kaos, niin se on vaikea sanoa, että joo, se on aina tehnyt väärin. Ja myös koska tämä käsite on progressiivinen, niin idea ei ole sitten tuomitsee, mitä ennen on tapahtunut tähän nykyään käsitykseen kautta. Koska toki se olisi epäreilu sanoa, että miksi Luteri ei ole toiminut etisesti niin kuin me olisi toiminut nyt. Eli siinä on hyvä arvioida jokainen tapahtuma omassa aikassa. Mutta nyt sanoisin, että se olisi väärin. Joo, mä en tiedä mitä sillä niin kuin, mä en tunne riittävästi sitä ristiretkien historiaa. Että mitä sillä niin kuin alun perin tavoiteltiin? Pyrittikö sen suojelemaan pyhiä paikkoja siis Jerusalemissa? Ja se katsottiin niin arvokkaaksi. No se on ehkä ollut, niin kuin sä sanoit, jos me arvioidaan sitä niin kuin historiallisin mittapuin, niin se on ehkä voinut olla niin kuin tärkeää, että näitä pyhiä arvoja niin kuin, suojellaan. Mutta että kyllä tietysti niin kuin tästä modernista näkökulmasta niin tämä tietysti tuntuu. Ja varsinkin nyt, jos on protestanttisesta näkökulmalta katsotaan, niin tämmöiset asiat vaikuttaa pikkusen erikoisilta kieltämättä. Mm-hmm. No entä sitten jatkosota, joka myös on tavallaan, en nyt ehkä määrittelisi hyökkäyssodaksi, mutta kuitenkin vähän samansuuntainen, että ei täysin puolustussota määritelmältään, niin onko se ollut oikeutettua ja miten kommentoisitte pappien roolia Suomen jatkosodassa? Esimerkiksi Jouni Tilli väitöskirjassa on todennut, että papisto ja sitä kautta myös kirkkoinstituutioina antoivat hengellisen ja retorisen valtaansa valtion sotatavoitteiden palvelukseen. Ja oliko tämä oikein? Siis Jouni Tilli varmaan kuvaa tilannetta kohtuullisen oikein. Ja tästä tullaan nyt, siis talvisota on niin kuin helppo esimerkki, vähän niin kuin Ukrainan sota, että voidaan sanoa just näin, että nyt vaan puolustaudutaan ja yritetään säilyä hengissä. Nythän se heti menee niin kuin monimutkaisemmaksi tämä tilanne, jos me ollaan niin kuin hyökkääjän puolella. Tietysti sitä voi niin kuin keskustella, että Suomi oli vähän niin kuin asemassa, että Stalin painosti, mitä tehdään? Ja Hitler on antamassa apua, ja se on vähän kauempana. Kummalle puolelle asettutaan? Ja lupaus olisi siitä, että kohta tämä niin kuin Neuvostoliitto tästä saataisiin kaatumaan. Ja mitä niin kuin valtiojohdolta oletettaisiin noin niin kuin eettisesti tuommoisessa tilanteessa niin kuin tekevän? Niin ei se nyt kauhean kaunis niin kuin peliliike ollut. Mutta olisiko niin kuin vaihtoehto ollut se, että oltaisiin passiivisesti katsottu, mitä tilanteessa tulee, koska silloin voisi kyllä ajatella se pohjoisen nikkeli siellä kiinnosti Saksaa niin paljon, että sen kuitenkin Suomi olisi joutunut sotatantereeksi. Suomi olisi jäänyt, niin kuin, se olisi ikään kuin jättänyt sen oman niin kuin aktiivisen toimintansa ja siirtynyt niin kuin passiiviseen moodiin. Ja näin jälkiviisaasti voi sanoa, että no se toimi. Ja kaiken kukkuraksi Suomi onnistui vielä irrottautumaan siitä sodasta sit niin kuin oikeaan aikaan, eikä hukkunut Saksan mukana. Niin siis se on vähän niin kuin jopa ihmeellinen se tarina siinä mielessä. No entäs sitten tänä päivänä, jos kuvitellaan, että me oltaisiin nyt hyökkäyssotaa käyvän valtion kansalaisia, vaikkapa venäläisiä, niin miten meidän pitäisi toimia, jos meidän oman maan diktaattori tai vallanpitäjä kommentaisi meitä ikään kuin epäoikeutettuun hyökkäyssotaan? Miten te toimisitte tai miten neuvoisitte muita toimimaan? Joo. Se on mielenkiintoinen kysymys. Kyllä tunnemme Dietrich Bonhoefferin elämän tarina. Hän osallistui siihen soluun, joka olisi halunnut murhata Hitler ja muut johtajat. Ja hän joutui sitten kuolemaan tämän takia. Onko sitten... Voiko pastori noin tehdä tänään ja nyt, jos noin tapahtuisi, että kehua seurakuntaa toimia erilaisella tavalla kuin valtio ehdottaa. Mun mielestä siinä kyllä on tärkeä muistaa, että olemme
tässä maailmassa, mutta emme ole me tästä maailmasta. Ja jos me pitämme sitten kiinni tästä kristillisestä etikasta, niin, ja valtio yhtäkkiä on puolustamassa jotain muuta ja hyökkäämässä toinen kanssa tästä ideologisesta pohjasta, niin kyllä mun mielestä on hyvä silloin kehua niitä, jotka ovat uskovaiset, toimia erilaisella tavalla, vaikka vaino olisi se seuraus. Että kyllä se on, niin kuin on ollut kristilliset sotilaita sitten alkuperäisessä seurakunnan aikana, oli myös niitä, jotka oli vankilassa ja niitä, jotka joutui sitten vainio heidän uskon takia. Että siinä kyllä meidän usko tarvitsee olla sen verran vahvaa. Joo. Mun on vaikea vastata tuohon, koska musta tuntuu hankalalta tältä turvallisesta positiosta antaa ohjeita ihmisille, joilla niin kuin vaihtoehtona voi olla niin kuin 20 vuoden vankeus jossain niin kuin läävässä, jossa on helppo sanoa, että uhrautukaa. Mutta tietyllä tavalla siis, jos pahaa pitäisi niin kuin jollain tavalla yrittää rajoittaa tai olla ainakin olematta siinä niin kuin mukana, jos se on mahdollista, niin ehkä se sitten olisi se vaihtoehto, mutta en mä uskalla niin kuin mennä sanomaan ihmiselle, että näin sun pitää tehdä. Se on helppo tää tehdä, mutta sitten kun on itsellään se vaihtoehto edessä, niin kyllä sitä sitten niin kuin miettii kaksi kertaa, että olisiko parempi sittenkin vaan yrittää luikerrella jotenkin. Mainitsit huonton Dietrich Bonhoefferin ja hänen porukkaansa juonnet Hitleriä vastaan, niin onko teidän mielestä oikein tai oikeutettua toivoa hyökkääjän johtajan kuolemaa tai valmistella operaatiota hänen niin kuin ihan tappamisekseen? Minä yritän opettaa mun lapseni, että älä puhu pahaa ketään, vaikka hän tulee, että jos minä näkisin Putinin, niin mä hyökkäisin ja tekisin noin. Ja mä sanon hänelle, että no ei, emme halua puhua pahaa eikä toivoa pahaa kenelle. Se on niin kaukana meidän omasta vaikutusalueesta, meidän omasta, me emme pysty sitä puhua suoraan vaikka Putinille tai jollekulle, että hei, tee jotain muuta. Että sitten se, että mä toivoisin vaikka jonkun valtionjohtajan kuoleman, se on vain paha itselleni psykologisesta näkökulmasta. Se on vain semmoinen paha mieli itselle ja ahdistuskin itselle. Että siinä mielessä kyllä otaisin tämä raamatullinen neuvo, että rukoilkaa auktoriteetin puolesta. Ja se rukous ei tarvitse olla syynä, mutta se rukous voisi olla kyllä, että Herra, kääntykää tämä henkilö siihen toisen suuntaan ja että hän tekemisen lopuisi. Mutta en usko, että toivoa pahaa toiselle on kristillistä. Joo, siis olen lähtökohtaisesti täysin samaa mieltä. Nyt sotatoimissa kuitenkin niin kuin pyritään siihen, että vihollinen eliminoidaan. Ja jos katsotaan, että vastustajan johtajan eliminoiminen palvelee tätä tarkoitusta ja siihen käytetyt niin kuin voimavarat ovat suhteessa, oikeassa suhteessa saavutettavaan hyötyyn, niin kyllä varmaan näin. Mutta harvoinhan sitä nyt erityisemmin sitten onnistutaan tämän tyyppisissä operaatioissa. Ja se on nyt aina eri asia, että palveleeko se sitä oikeasti sitä tarkoitusta. Että se on, mutta jos lähdetään sitä liikkeelle, että sotaa käydään ja vihollista nitistetään, niin silloin kai tähänkin on loogista vastata myöntyvästi. Mutta jos puhutaan tuosta Putinista ja vaikka Kirillistä ja muuta, niin I have a dream. Mä ajattelisin, että täällä on niin kuin kristillinen niin kuin tapa ratkaista, jos olisi niin kuin tämä juttu, että jos nämä kaverit saataisiin sieltä niin kuin jollain ilveellä niin kuin pois vallasta. Siellähän on siellä Gelendzhikissä, siellä Mustanmeren rannalla, ja se Putin on rakennuttanut hirveät palatsia sinne, jossa niin kuin kyllä sinne mahtuisi useampikin näitä kaveruksia sinne Putinin seuraksi. Ja siellä on kirkko, siellä on jäähalli, siellä on kaikkea. Pannaan pojat sinne ja vartijat rajoille ja
sitten siellä ne saisi joka aamu ja päivä käydä siellä kirkossa rukoilemassa anteeksiantoa ja sitten niille niin kuin annettaisiin synninpäästö kuolinvuoteella. Ja, eikö tämä olisi niin kuin semmoinen, että se, tämä veisi niin kuin siihen, että me ei nyt vaan niin kuin haluta tappaa niitä ja vihata niitä, vaan että annetaan näillekin tyypeille mahdollisuus. Mutta tämä nyt on ehkä vähän tämmöistä, niin kuin tämä oli dream-haaveilua. Me olemme saaneet ensimmäisen yleisökysymyksen, kiitos tästä. Se koskee myöskin menneiden sotien oikeutuksia, nimittäin oliko Joosuan johtama hyökkäys Jerikoon oikeutettu, kysyy yleisön edustaja. Mitä vastaisitte tähän? Niin, Raamatun näkökulmastahan se ehdottomasti on. Niinhän kuuluikin tehdä, jos sitä Raamatun juonta lähtee katsomaan eteenpäin. Ja tämähän on aiheuttanut siis jälkipolville paljon niin kuin ongelmia. Tämän ristiretkissä muuten hyödynnettiin näitä maanvalloitusjuttuja. Ja tähän on vastattu sitten paitsi niin kuin myöntävästi, että on oikein, niin tätä on luettu allegorisesti siis niin, että tämä on niin kuin taistelua syntiä vastaan ja tämmöistä vastaan. Eli siis tuhotaan näitä synninpesäkkeitä sitten omassa itsessään. Tämä on niin kuin se allegoria. Mä en oikeastaan nyt osaa vastata, että oliko se oikein vai väärin, mutta sanotaan, että mä en ehkä kannattaisi, jos nykyään joku yrittäisi tätä. Kiertää kaupunki 7 kertaa. Tai... Niin. Joo. No. Kyllä. Mä näen siitä, että tästä rauhan käsiten kehitystä, ihmisarvo käsiten kehitystä, se on progressiivinen. Jos jollakin tavalla se on mielenkiintoinen miettiä, että no keski-ikäällä kuningas oli persona, mutta ei alimaisia. Mm. Ja ennen sitä Jumala oli hypostasis ja ei ihmisiä. Mm. Että siinä kun mennään taaksepäin vielä, niin me puhumme sitten heimojen kesken taistelut ja hyvä maa, jolla on vetää ja siellä on hyvä olla sitä toisen heimo haluaa samaa paikkaa ja he voi sitten käyttää sitten riidelua tai sota just ottamaan se paikka, joka tuo sitten hunajaa ja maitoa. Niin siinä mielessä näin, että ei, on, se kuuluu siihen narratiiviin, se kuuluu historiaan. En kannataisi sitä ideaa, että otetaan tästä Joosuan tarinasta mikä semmoinen militaarinen idea tai strateginen idea, miten voita nykyinen modernin valtiovihollinen. Meidän täytyy muuten muistaa, että mihin näitä kertomuksia on käytetty. Siis tämähän on osa tätä niin sanottua deuteronomistista historiateosta, joka on syntynyt oikeastaan siinä vaiheessa, kun pakkosiirtolaisuus, siis Babylonian pakkosiirtolaisuus, siis monia satoja vuosia sen jälkeen, kun tämä oletettu Jerikon tuhoaminen on tapahtunut tai jotain muuta. Ja ne on täysin voimattomia ne tyypit, jotka siellä niin kuin pakkosiirtolaisuudessa on. Ja ne haaveilee siitä paluusta ja siinä on vähän niin kuin näitä kaunojakin, jos ajatellaan, että mikä se kirjoittajan näkökulma siihen on sen sijaan, että puhuttaisiin niistä historiallisista tapahtumista sinänsä. Niin sehän asettaa sen niin kuin ihan täysin niin kuin toiseen niin kuin valoon. Siis se on tavallaan näiden kirjoittajien näkökulmasta, se on vähän niin kuin heidän omaa fantasiansa. He heijastaa sen ikään kuin historiaan, ottaa sieltä, mikä sieltä onkaan historiallista ja mikä ei, mutta se kertomus, minkä se funktio on sen kirjoittamisaikana, niin se on tämmöinen. Se ei ole realistisesti toteutettavissa oleva niin kuin asia. No me ollaan nyt arvioitu tässä näitä menneitä sotia ja ehkä niiden aikana tapahtuneita sotarikoksiakin, niin voiko antaa anteeksi tämmöisiä ihan käsittämättömän mittasuhteen sotarikoksia? Sitten ainakin pitäisi yrittää antaa anteeksi. Mitä se tarkoittaa niin kuin yhteiskunnallisesti? Että se voidaan niin kuin antaa anteeksi sillä lailla, niin kuin henkilönä voidaan, se on vaikeaa, se on, mutta siis pitääkö silloin kuitenkin päästää nämä asianomaiset henkilöt pois tästä niin kuin tämmöisestä julkisesta
rangaistuksesta, niin siinä on tietysti ihan hyvä kysymys. Etelä-Afrikassa on jonkin verran sovellettu siis tämän tyyppistä menettelyä, että kun henkilöt tunnustaa tämän rikoksensa, niin se ikään kuin myös yhteiskunnallisesti annetaan anteeksi. No sanotaan, että Suomessa vuonna 18 niin tuomittiin hirveisiin tuomioihin, mutta sitten lopulta ne niin kuin aika nopeasti, alle 10 vuodessa kaikki poliittiset vangit tai niin kuin kapinavangit vapautettiin, tuli armahduksia. Et se on myös niin kuin yhteiskunnan kannalta ehkä niin kuin monesti, jos tuollaisia suurisuuntaisia massatuomioita annetaan, niin se on niin kuin yhteiskunnan kannalta niin kuin hankalaa ylläpitää semmoisia määriä vankiloita. Ja se anteeksianto on silloin jo niin kuin ihan käytännöllisestikin perusteltua. Ja en mäkään ole, vaikka mun äitini on kotoisin tuolta rajan takaa, niin en mä ole koskaan haaveillut, että me siirretään se raja takaisin sinne. Et mä ajattelin, että okei, tämä tapahtui ja that's it. Olen opinut kunnioittamaan erittäin paljon tämän suomalainen reaktio talvisodan jälkeen, kun lähdettiin evankelioimaan Venäjällä tuomaan Raamattuja ja lähettämään lähetystyöntekijät jopa kuolemaan, jos KGB otti heitä kiinni. Mun mielestä se on tietyinen rakkauden teko ja anteeksi antamista siinä, kun joku ajattelee, että se venäläinen täytyy kuunnella Jumalasta ja hänen rakkaudesta ja nyt mä piilotan mun housuissa Raamattuja ja mä otan junaa ja menen Pietariin ja saarnan siellä salassa. Tai henkilöitä, jotka jopa kuolema asti kulkivat Suomesta Venäjän viemässä ehtolista niille, jotka ei ole seurakunta, mutta ovat uskossa. Et mun mielestä siinä kyllä kristillinen usko voisi olla rakauden teko ja armon osoitus ja anteeksi antamista osoitusta siinä, kun ei enää nähdään se toisen vihollisena, mutta rakauden kohdena. Eli sodassa voi rakastaa vihollista? Ehdottomasti. Joo. Mä oon joskus kirjoittanut blogin, voitko rakastaa sitä, jonka ammut? Mutta se blogi on mystisesti kadonnut sfääristä. Ehkä se joku taitavampi löytää kuin minä. Se on hyvä otsikko. Seuraavaan vedi tästä. Eli sotilaan kutsumus, josta Niko olet kirjoittanut ilmeisesti tutkimusta, niin on aika moniulotteinen asia, että siinä voi olla yhtä aikaa rakkautta ja sitten kuitenkin tätä sotilaallista toimintaa. Mitä tarkoittaa kutsumus ja millainen siis on sotilaan kutsumus tai kristityn sotilaan kutsumus? Kutsumuskäsite on, tämähän on siis Paavalin ensimmäisen korinttilaiskirjan 7. luvussa esiintyvä käsite, joka on sitten, siis Luther löysi sen aika voimakkaasti ja se niin kuin ehkä pikkusen muokkasi sitä, mitä siinä Paavalilla on. Ja sehän tarkoittaa sitä, että jokaisella ihmisellä on yhteiskunnan rakentamisen kannalta niin kuin merkittävä kutsumus, olipa se mikä tahansa. Että joku voi olla suutaria, joku voi olla pappia, joku voi olla mitä maanviljelijä ja mitä näitä nyt on sitten kutsumuksia. Ja niin kuin, kyllähän niin kuin Luther määritteli sotilaan kutsumuksen yhdeksi, koska hän katsoi, että yhteiskunnassa tarvitaan tällaista juttua. Ja tämä perintö, tämmöinen niin kuin luterilainen kutsumusetiikka, sehän näkyy hirveän voimakkaasti suomalaisessa arvomaailmassa, vaikka ihmiset ei tiedäkään, että se on, niin kuin, se on uskonnollista perua, mutta se joitakin vuosia sitten tuossa kirkon tutkimuskeskuksen yhdessä tutkimuksessa kävi ilmi tämä tämmöinen kutsumusajattelu, mikä on siis ihan riippumatta niin kuin uskonnollisuuden tasosta, niin suomalaisilla aika voimakas semmoinen käsitys, että jollain ihmisellä on niin kuin joku taipumus johonkin tehtävään, niin silloinhan voisi ajatella, että sotilaan tehtävä on yksi näistä. Ja me muut, jotka ollaan reserviläisiä, me ollaan sitten vähän niin kuin oman toimen ohella. Me ei olla nyt silleen varsinaisesti sotilaan kutsumuksessa. Meillä on ollut tietynä muutos meidän helluntai
suomalainen heluntalaisuudessa, kun ehkä ennen väkivalta oli hyvin pelottava asia ja epäpyhä asia. Tai ehkä niin pyhä asia, että se kuuluu vain Jumalalle. Ja siinä monta heluntalaiset ehkä puolustivat heidän asettomus juuri siinä, että he antavat Jumalalle kosto. Ja Jumala sitten maksaa viholliselle, että se ei ole sitten minun oma vastuussa noin tehdä. Mutta nyt on tapahtunut semmoinen muutos, että se on aika normaali, että nykyään nuoret käyvät siihen armeijaan, tekevät sitten heidän palvelu siellä. Ja se on hieno nähdä, miten he lähtevät vähän semmoinen räppärit näköisiä ja he tulevat ihan hienolla asennella ja seisovat ihan siinä miehinä. Ja siinä ehkä olemme oppineet tätä, että jos tämä sosiaalinen hanke, kutsuttu Suomi, on sen arvoinen, niin kristitty voisi palvella kyllä siinä hienosti ja ollakin valo ja tuoda toivoa ja oikeudenmukaisuus ihan kaauksen keskeen. Ja siinä on hieno nähdä, miten Suomi on osallistunut tällainen rauhantekijänä erilaisissa maissa, missä kristittyjen sotilaita ovat osallistuneet tekemään arvokaita työtä. Siinä hetkessä, kun on hetki ampua, niin mun mielestä kristillinen henkilö voisi pyytää pyhästä hengestä apua, että mitä minä teen ja millä tavalla reagoin. Johannes Kastaja antaa hienot neuvoja myöskin sotilaille, että olkaa oikeudenmukaisia ja alkaa käyttää valtaa teidän hyväksi ja niin edelleen. Että kyllä sitä myöskin Raamatusta löytyy ohjeita, että miten olla eettisesti sotilas. Sen viitaten tuohon kohtaan nimenomaan, niin sehän sen kertoo siis siitä niin kuin sotilaskulttuurista, joka vallitsi Rooman armeijassa ja sitten näissä esimerkiksi Herodeksen ja ylipäänsä tuohon aikaan. Siis sotilaat ryösti hyvin paljon, se oli yleinen ongelma. Siis Johannes Kastajan ohjehan nimenomaan vastaa siihen ongelmaan, että ei saa ryöstää eikä kiristää eikä mitään tuommoisia juttuja, että se reagoi todelliseen kysymykseen. Eli ei saa käyttää valtaa enemmän kuin on kohtuullista. No, saako sitten sotilaita tai sodassa kaatuneita ihannoida tämmöisinä sankareina, niin kuin monesti tehdään? Puhutaan sankarivainajista esimerkiksi. Varmaan joo. Kai se nyt sitten on niin, että jos joku niin kuin antautuu siihen vaaraan, että tulee kuolleeksi. Tämä on muuten mielenkiintoinen tämä sankarivainajan puhe. Siis ottakaa huomioon, että jos pankaa merkille nyt tässä itsenäisyyspäivän tiimoilla, niin tästähän puhutaan siis sillä lailla, että henkilö X antoi henkensä sen ja sen puolesta. Siis siinä on ensinnäkin se on vapaaehtoinen, se antoi. Ja sitten toinen on, että se tapahtuu jonkun puolesta, se ei ole tarkoitukseton. Ja sitten kolmas on se, että niin kuin puhuttiin, että ihannoidaan, niin siinä niin kuin, jos ei suoraan sanota, niin ainakin epäsuorasti sanotaan, että henkilö on esimerkki jälkeen jääneille. Nämä on nämä kolme elementtiä, jotka on niin kuin tämän sankarivainajan puheen niin kuin kiinteitä juttuja. Ja huomataan heti, että tämähän on niin kuin rimmaa pikkusen tämmöisen niin kuin kristillisen, jos nyt Jeesusta ajatellaan, niin tämmöisen niin kuin terminologian kautta. Mä jouduin pikkusen selvittämään tätä. Tämä johtikin aika mielenkiintoisiin niin kuin sfääreihin. Siis nämä sankarihautauspuheen esimerkit löytyy tuolta antiikin Kreikasta. Thukydideen kohdalta voitte lukea Perikleen puhe sankarivainajille. Ja sitten Platonin Meneksenos, joka on ehkä vähän sellainen pilajuttu, mutta se koko niin kuin kaikki tämmöiset niin kuin sankarivainajan puheen niin kuin kliseet. Aristoteleeltakin löytyy jotakin. Ja tämä malli siirtyy niin kuin tuossa vanhan ja uuden testamentin väliaikana juutalaisuuteen. Se näkyy noissa makkabilaiskirjoissa esimerkiksi kauniisti, tämä malli. Ja tästähän tuli sitten niin kuin osa tavallaan tätä Jeesuksen kuoleman selitystä, koska siis näin myös tämmöisiin niin sanottuihin marttyyreihin, esimerkiksi Sokratesta lasketaan, niin tämä sama niin kuin mallia on sovellettiin sitten siihen ja sovellettiin myös makkabilaismarttyyreihin. Tätä, ja siitä se siirtyy niin kuin Jeesukseen. Ja sitten tästä niin kuin vanhan testamentin maailmasta tulee tämä uhriteologia, nämä eläinuhrien,
jotka annetaan jonkun puolesta, niin se näkyy, se yhdistyy tavallaan tähän niin kuin kreikkalaisperäiseen sankarivainajapuheeseen. Ja tietysti Jeesuksen hahmo on niin valtava, että se voimistaa tätä niin kuin mekanismia ja näitä. Ja senhän takia siis Raamatun lauseita näkyy, tämä Kirill on käyttänyt, mutta suomalaisissa sankaripatsaista löytyy tätä Johanneksen evankeliumin 15. luvun juttua, jossa siis on tämä ystävän puolesta, jos suurempaa rakkautta kuin antaa henkensä ystävänsä puolesta. Tämähän on niin kuin tämmöisen uskonnollisen sotaretoriikan niin kuin standardi juttu varmaan kaikkialla kristillisessä maailmassa. No nyt mä rupesin luennoimaan tästä, mutta tämä kiinnostaa mua. Niin Joo, se on mielenkiintoinen. Ehkä nyt on vuoroni deteologisoida. No niin, anna mennä. Koska mä mietin siitä, että jos valtio käyttää tämän sankaritarinoita propagandana, puolustaa itseä persoonana, se valtio on se, joka kantaa se etinen painovoima ja arvo, ja sitten sankari on vain se, joka kantaa siitä, niin mun mielestä siellä on epäeettistä käytöstä ihmisistä. Se ihminen on äärettömästi arvokas. Mm-hmm. Ja sitten kun käytetään sitä puolustamaan tietyinen sosiaalinen konstruktio, niin sitten on mun mielestä tämä etinen ongelma. Ja ajattelen sitä kristillisestä näkökulmasta, meillä on ylösnousemus. Mm-hmm. Kaikki sankarit tulevat takaisin elämään. Mm-hmm. Ja heidän teot sitten eivät enää kantavat saman arvoa, mitä nyt ne kantavat. Siellä ilmestyskirjassa lukee, että ne on meripalauta, kuoleita ja niin edelleen. Mä mietin, että onko tässä tietynen myöskin dekonstruktio tästä sankarin konseptista, kun mietitään ylösnousemuksen valolla, että se on vain jonkun aikaa. Sitten hän tulee takaisin elämään. Ja siinä on hieno myöskin pohtia ja nähdä, ja en mä kieltä sitä, että sodasta nousi kauneus. Ja se kauneus on juuri se, että yksi henkilö antoi elämän ystävänsä puolesta, otti se luoti, sitten pelästi toinen tai pelästi muita. Ja siinä on kieltämättä, että noin tapahtuu, mutta mun mielestä olisi epäetistä, jos käytetään sitä tarinaa suojelemaan ja rakentamaan tämä sosiaalinen konstruktio ja antamaan metafyysinen arvo tälle sosiaalinen konstruktio. Eli sillä näkisi sen raja, että voisi inspiroida, voimme ihailla, mutta emme voimme käyttää siitä hyväksi. Sen käyttäminen niin kuin ihmisten innostamiseen, se on ehkä jälkikäteisselittelyä. Senhän näkee tämän sankarihautapuheen, vainajan puheen niin kuin juttu, että eihän niin kuin tyypit mene rintarottingilla sinne kuolemaan. Mm. Sehän on täysin epätarkoituksenmukaista, pikemminkin sitä pyritään välttämään. Mutta tämähän on tämmöistä rituaalista puhetta, joka niin kuin muodostaa sen kuoleman arvon, kun se sitten tulee. Eikä kukaan koskaan kysele sen perään, että onko nyt joku antanut. Ei kukaan anna, vaan yleensä kaikki harjoitellaan, että pysytään hengissä. Ja sit tässähän on yksi tabu, jota tällä peitetään. Tällä puheella se on varmaan ihan tarpeellista, enkä kiistä tämän puheen niin kuin tarkoitusta, mutta siis sotilaan tehtävä on tuhota vihollinen eikä itseään. Siis tämä surmaaminen on tässä, josta ei kyllä mielellään puhuta tuolla sankarihautausmaalla noissa juhlapuheissa. Ja sehän se tekee tämän asian niin vaikeaksi. Jos me voitaisiin vaan niin kuin ihailla näitä marttyyrejä, niin sitähän olisi hienoa, mutta kun tässä on tämä toinen puoli tätä asiaa. Niin. Siellä on erilaisia sankareita myös. Onko sankari se, joka on surmannut tuhansia, vai onko sankari se, joka antoi elämän ystävänsä puolesta. Mm. Eli kyllä tässä ollaan nähty viimeisissä parissa sadassa vuodessa, miten otetaan hyväksi käyttöä ihmisistä, jotka ovat uhrautuneet itseään, ei ideologian puolesta, mutta todellinen lähimmäinen puolesta. Mm. Ja siinä on vaarallista ruokita se ideologian hirviö inhimillisellä verellä ja ihmisuhrauksella. Mm. Koska sieltä olisi yksi lähde metafyysistä arvosta tietyiselle valtiolle tai ideologialle, että nyt on kuollut tämän määrä ihmisistä ja
koska jokainen henkilö on äärettömästi arvokas nyt. Se asia, miten he puolesta kuolivat, on äärettömästi arvokas. Ja siinä on tämä eettinen ongelma, mistä sitten joudun toistamaan itseäni paljon, että on hyvä olla varovainen, että se persona, se ihminen on aina se, joka kantaa se ihmisarvo. Mä luulen, että maailmalla on senkin tyyppistä ajattelua, jossa nimenomaan ihaillaan ja pidetään tarkoituksenmukaisena ja välttämättömänä näitä veriuhreja. Mm. Sen ikään kuin ajatellaan jotenkin jalostavan ja vievän sitä yhteiskuntaa eteenpäin. Mä pikkusen epäilen ja joitakin asiantuntijoita olen kuullut, niin mä luulen, että tuolla Venäjällä saattaa olla senkin tyyppinen juttu. Eli kaikkea. Ja sehän se on niin kuin tämmöinen apokalyptinen malli, että jos katsotte tuota apokalyptiikkaa, niin siellähän on niin kuin vaikka ilmestyskirjan se viimeinen suuri taistelu, niin se on niin kuin se, johon se päättyy. Ja tämähän on ihan sama malli vaikka tämmöisessä marksilaisessa historian filosofiassa, jossa niin kuin maailmanvallankumous tulee ja se niin kuin ostetaan semmoisena valtavilla veriuhreilla ja sitten saadaan jotain niin kuin hienoa. Hegeliinhän se pohjautuu, mistä sä puhuit tuossa noin, mutta siis niin kuin tämmöisiä kaavioita, että me joudutaan olemaan tekemisissä tällaistenkin ajattelujärjestelmien kanssa. Meillä alkaa kohta aika loppua. Pyydän yleisöä miettimään, jos haluatte kohta kysyä jotain. Haluaisin vielä sen kysyä täältä omista muistiinpanoistani, että mitä jos sotasankari jää kyllä henkiin, mutta hän ei saavukaan kotiin sankarina, vaan ihan mielipirstaleina, niin puhutaanko tästä riittävästi? Tästä sodan niin kuin psyykkisestä haavoittavuudesta. No tästä, joo, ei siitä varmaan puhuta, mutta kyllä mä muistan sen ihan niin kuin lapsesta alkaen, että oli juoppoja ja oli hulluja ja juoppohulluja, joista todettiin, että sota on heistä tehnyt tällaisia. Vaikkei siitä nyt sitten ehkä sen enempää puhuttu. Että tässähän on tämä Kivimäki, mikä hänen etunimessä oli, sehän on tehnyt tämän Finlandia-palkitun tietoteoksen Murtuneet mielet, jossa nyt tämä asia on tullut esiin. Mutta tämähän on ihan kiistatta yksi osa niin kuin sitä uhria tietenkin. Niin kuin ennen sanoin, niin sota on hyökkäys itse vastaan. Ja siitä on sotalapsia, jotka ovat kasvaneet sitten rikoutuneena isän hahmona. Omassa kasvatuksessa, missä on ollut kotiväkivaltaa ja alkoholismia ja muita ongelmia, koska sota on hyökkäys myöskin itsen vasten. Eli se valtio, joka käy sotaan, kärsi samalla sodasta. Ja se on sillä tavalla erittäin tärkeää, että valtionjohtajat muistavat siitä, että sotan käynti on hyökkäys oman status quoksen vasta. Siinä on tämä kyllä, samalla voisimme puhua myöskin vaimoista, jotka ovat menettäneet miehet, äidit, jotka ovat menettäneet lapset ja lapsi, jotka ovat menettäneet isää itselle. Siinä on juuri tämä vähän ongelmana tänä päivänä nähdä, että korvataan isiä, veljiä, poikia, mitaleita. Ja annetaan mitaleita, jotka sillä tavalla korvaavat sitten heidän läsnäolot. Sillä tavalla ajattelee, että se on erittäin tärkeä pohtia ihmisarvoa. Ja myös kunnioittaa siitä, että joo, tapahtui myös, että tämä mitali muistuttaa minun isoisästä, minun isä ja se uhraus, mitä hän teki, että Suomi on se hyvinvointivaltio, mitä se on. Siksi sanoin ennen, että onko se sosiaalinen konstruktio, se hanke, mitä rakentamme yhdessä, onko se sen arvoinen. Ja vapaaehtoisuus myös täällä on tosi tärkeä. Jos vapaaehtoisesti osallistun, tiedän mitä riskejä on. Ja myös se tukemista sitten sen jälkeen, että valtio pystyisi tarjoamaan apua. Ja yhteisö voisi myöskin tukea niitä kärsiviä henkilöistä, jotka ovat kärsineet sodasta. Onko yleisössä jotakin aivan lyhyttä napakkaa kysymystä vielä meidän puhujille? Ei ainakaan heti nouse. Meillä alkaa aika loppua, mutta mä kysyn tämmöisen lyhyen tulevaisuuteen suuntaavan kysymyksen, johon pyydän tosi lyhyttä vastausta. Uskotteko, että ihminen tai historia jollain tavalla kehittyy niin, että sodat loppuvat? En usko. Mutta uskon siihen, että niitä voidaan rajoittaa ja vähentää.
Ja sä puhuit siitä progressiivisesta jutusta ja tämmöisestä tavallaan eskatologisesta, kantin eskatologisesta ihanteesta. Ja se muodostaa niin kuin, se on varmasti uskonnollispohjainen kantillakin, vaikka se ei sitä muotoile, mutta siis onhan tämmöinen eskatologinen ihanne kristinuskossa olemassa. Ja tottahan se silloin niin kuin asettaa tavallaan sen perimmäisen ihanteen. Se ei tule todeksi tässä ja nyt, mutta se ehkä niin kuin auttaa asennoitumaan ja asettumaan näitä arvoja siihen, että ainakaan niin kuin militarismilla ei ole silloin paikkaa semmoisella niin kuin uskolla siihen, että nimenomaan sotilaalliset keinot ovat ne ensisijaiset ja politiikka on sodan jatkamista toisin keinoin. Clausewitz sanoi päinvastaista mieltä. Sota on vain keino politiikan valikoimissa. Kyllä. No, sota on kaos ja se on välttämätön. Koska lopussa se on inhimillinen. Ei tule lopumaan, mutta tulee kyllä kehittymään. Mun mielestä se on jo kehittynyt sillä, että nykyään länsimaisissa maissa ei lähetetä orjat taistelemaan, eikä on diktatuurit täällä EU-alueella esimerkiksi, jotka pakottavat ihmisiä sotaan. Eli olemme kehittämässä parempaan. Mutta kyllä sodat jatkavat kyllä siihen eskaton asti. Se on mielenkiintoinen, mitä Derrida sanoi sitten rauhasta. Hän sanoi, että rauha ei ole se yksimuotoisuuden voitto. Että vihdoinkin nyt NATO on valtuutettu koko maan ja nyt on rauha. Tai Pax Romana tai sitten Pax Americana, mitä meillä on vähän nykyään. Mutta rauha vaatii tämmöinen yhteys moninaisuudessa, että kehitämme siihen maailmaan ymmärtämään, että moninaisuus on hyvä asia ja että me pystyy elämään rauhassa. Ja on ollut hieno nähdä tämä jalkapallon maailmanmestaruusta, kun siellä taistellaan. Mä mietin kyllä, että jos siellä tehdään sopimuksia ydinaseita purkamista, tai jos voittaa, niin purkata, niin se olisi paljon helpompaa. Mutta kyllä olemme nähneet, olemme näkemässä tämmöinen progressiivisuus, missä ihmisarvo vaan nousee ja enemmän ihmisiä ymmärtää tästä, vaikka kasvatuksen kautta, niin kyllä vähemmän kaos saamme nähdä tulevaisuudessa. Paljon kiitoksia teille molemmat, Juan ja Niko, täällä meidän vieraana olemisesta ja kiitoksia Veritas-foorumille ja Helsingin yliopistolle tämän tilaisuuden mahdollistamisesta. Kiitos myös kaikille kuulijoille, jotka olette olleet täällä paikalla ja hyvää illanjatkoa. Kiitoksia.